Raitiot ja paneeli keskusteluun. Olen Tuomas Palonen, olen Tampereen teknillisen yliopiston liikenne- ja kuljetusalan opiskelijoiden ammattijärjestelmän liittymän puheenjohtaja. Ja liittymä on tämä taho, kun voi järjestää tätä keskustelua, jossa siellä seinälläkin meidän hieno logomme näkyy. Liittymä järjestää tämän tapaisten tapahtumien lisäksi myös muita opiskelijatapahtumia, mitkä liittyy liikenteeseen pitkälti, kuten esimerkiksi yrityspyöräilua alan yrityksiin. Ja liittymä tekee myös yhteistyötä liikenteetutkimuskeskus Vernen kanssa, joka toimii myös täällä DTY:llä. Mutta se järjestävästä tahosta ja liittymästä luovutan puheenvuoron tämän tilaisuuden puheenjohtajalle vielä Tuomolalle. Kiitos Tuomas. Tosiaan olen itse liittymän varapuheenjohtaja Ville Tuomola ja minunkin puolestani tervetuloa tähän Raitiotie-paneeliin. Ja ihan ensimmäiseksi voisi sanoa, että mä en ole sinänsä perinteeksi muodostunut, koska nyt on jo neljäs kerta. Aloitettu vuonna 2011 nämä paneelit keväisin järjestetty. Ja tällä kertaa tosiaan aiheena Raitiotie ja erityisesti Tampereen sellainen. Ja jatkan tämä niin, että ensimmäiset 45 minuuttia keskustellaan. Ja kysellä saa aina tämän ja tässä vaiheessa kättä kuivumaan heti, kun siltä tuntuu. Ja sitten jälkeen pidetään vartin tauko ja jatketaan vielä 45 minuuttia. Ja se onkin suurin piirtein siinä. Ja meillä on täällä arvonta. Joku saattaa sen huomatakin Facebook-tapahtumasta. Meillä on 20€ Tampereen joukkoliikenteen lahjakortti. Ja joku onnellinen se voittaa sattumanvaraisessa arvonnassa. Ja täältä lähtee lista kulkemaan. Täytyy tässä vaiheessa opponoida, että tähän ihan selkeästi ohjaa tätä yleisöä, jota määrättyy suuntaan. Voi olla. En sano siihen mitään. Mutta jos haluaa osallistua arvontaa, sinne nimi ja puhelinnumero ja sattumanvarainen arvontalaitteemme tietokoneelta arvoo voittajan tämän paneelin lopussa. Joka tapauksessa tosiaan kysyä saa ja pitääkin, mutta nyt esittelen meidän paneelistimme. Sieltä ihan reisunrennymäisenä Ville Mikael Tuominen. Tampereen kaupungilta projektipäällikkö ratikkahankkeessa Mika Periliita, joukkoliikennepäällikkö, samainen organisaatio Tampereen kaupunki, Antti Eskelinen, Tampereen kauppakamarin toimitusjohtaja ja Andro Aalto, Autotieto Oy:stä, rautainen raideliikenneasiantuntija. Näin. Ja paneelisteille sellainen toimuus vielä, että pidetään puheenvuorot tyhjinä mielellään, eli jos vastaa, niin minuutin puheenvuoron. Minuutin puheenvuoro olisi hyvä. Joku painaa tärkeä rooli. Sillä meillä joku aina kato hommia. Kyllä. Selvä. Ja nuo tiedot tiedetäänkin. Periaatteessa voidaan hypätä yksi askel eteenpäin. Jälleen kerran pääsee kokeilemaan osaamista. Näin. Siinä. Joutuu ajattelemaankin vähän se keskusteluosiot. Eli Raitiotien osana liikennejärjestelmää aivan ensimmäisenä. Sen jälkeen investoinnista ja käyttökustannuksista, maankäytöstä ja lopulta yleisökysymyksistä. Mutta tietysti jos kysymyksiä herää, niin esittäkää ihmeessä sopivassa välissä. Raitiotie-hankkeesta yleensä. Raitiotie-hanke ei ole mitenkään uusi idea Tampereella. 1907, joku voi korjata, jos olen väärässä, 1907 on ensimmäiset piirustukset tehty Raitiotiestä Tampereelle. Eli äkkiseltään 107 vuotta tätä on nyt jollakin lailla pyöritelty. Välissä on maailmansotaa, ensimmäistä ja toista, autoistumista, vaikka mitä muutosta. Joka tapauksessa viime kuussa valmistui yleissuunnitelma Raitiotiestä, johon jotkut varmasti ovat perehtyneet ja todennäköisesti tämän tapahtumien jälkeen perehtyneet vielä enemmän. Mutta se on tosiaan tässä salissa jaossa, se yleissuunnitelma. Lukaskaa, katsokaa ihmeessä, jos kiinnostaa. Ja sinänsä raitiotiet Euroopassa ei ole mikään uusi asia laajemmin. Ja viimeisen parikymmenen vuoden aikana raitiotiet on kokeneet aikamoisen renesanssin. On tullut kymmeniä raitiotieitä vanhoja kaivettu esiin ja uusia rakennettu vaikka kuinka. Tiedänkö lyhyt pikakallu, kuinka moni viimeisen sanotaan parin vuoden aikana mennyt muualla kuin Suomessa raitiotietse? Nyt käsiä kuivumaan. No niin sanoisin, että 83% suurin piirtein. Kuinka moni piti positiivisena kokemuksena tätä kokemusta? Hyvä. Kuinka moni piti negatiivisena? Okei, eli tässä salissa näyttää siitä, että raitiotie on kelvannut. Kyllä. Lähdetään ensimmäiseen aiheeseen, eli raitiotie on liikennejärjestelmä. Liikennejärjestelmähän sinänsä on hyvin laaja asia. Siellä on vaikka mitä, siellä on huoltoliikennettä, palveluliikennettä, joukkoliikennettä, yksityisliikenteet, lähes oikeastaan kaikki.
Ja raitiotie on joukkoliikenneväline. Joukkoliikenneväline, että lähtevät käytännössä minibussista bussiin, telibussiin, liivelbussiin, kevyeseen, no tätä raitiotiehen jälleen, kevyeseen metroon ja sitten junaa, jota nyt voisi pitää raskaimpana. Ensimmäinen ydinkysymys. Miksi raitiotie? Ville Mika Tuominen, ole hyvä ja aloita. Miksi raitiotie? Hyvin lyhyt vastaus. Tai miksi ei? Miksi ei raitiotie? Ole hyvä. Joo, kyllä tässä oikeastaan tämä väestökasvu mun mielestä on se keskeinen asia. Eli Tampereen on tullut yli 2000 asukasta joka vuosi. Ja ne on sijoitettu tähän kaupunkirakenteeseen, uudet asukkaat. Ja ilman kuntaliitoksia ja ilman alueliitoksia. Ja ennuste on, että tämä väestökasvu jatkuu 2040 asti ja yli 50 000 uutta asukasta tulee Tampereelle. Ja toiset 50 000 asukasta tulee kehyskuntiin. Ja tämä on niin kuin iso haaste ja oikeastaan tämä täydennysrakentaminen tässä on niin kuin iso asia, että voidaan kaupunkirakennetta tiivistää ja rakentaa joukkoliikenteen varten ja oikeastaan kaupunkirakenteen sisällä. Ja tämä on oikeastaan niin kuin yksi elementti, tämä raitiotie, että sillä pystytään tukemaan tätä täydennysrakentamista. Tämä on mun mielestä niin kuin se keskeinen asia tässä raitiotiessa. Selvä. Siitä jatketaan suoraan linjalle perinviitaksi. Joo. Ihan samaa mieltä kuin Ville vierellä, mutta sillä lisättynä, että erityisesti niin keskusta ja Hervannan välillä, niin raitiotie on jo nykyisellä maankäytöllä ihan varten otettava hyvä, sopiva joukkoliikenne väline. Mä en löytänyt vielä mitään järjellisiä tai taloudellisia perusteita sille, että raitiotie tarvitsisi rakentaa tähän kaupunkiin. Että nämä kaikki edellä mainitut asiat, toivottavasti tämä hoitaa hyvin organisoidulla joukkoliikennejärjestelmällä. Kuuluu tämmöiset nykyaikaiset tulevaisuuden bussit. Meillä on valmiit väylät olemassa ja tässä alueyhteistyössä niin tämä on enemmänkin tämmöinen Tampereen kaupungin kunnianhimoinen halu saada tämmöinen eurooppalainen status tälle kaupungille. Ei juuri oikeastaan muuta. Joo, tuossa noiden äsken esitettyihin perusteluihin lisäksi tietysti niin tämä liikennetekninen näkökulma on, että raitiotie niin liikennetekniikan näkökulmasta se on vain yksinkertaisesti tehokkaampi tapa käyttää liikenneväylätilaa tai liikennetilaa tai kaistaa, miten nyt vaan halutaan sanoa. Ja se tehokkuus tuo sitten mukanaan myöskin skaalaedun, eli kun me lasketaan sillä lailla, että paljonko me käytetään resursseja tai rahaa siihen, että me kuljetetaan ihmistä yksi kilometri, niin raitiotiellä päästään taas alaspäin siinä asiassa sitten verrattuna bussiin, mikä on tietysti parempi kuin minibussi, joka on parempi kuin taksi, joka on parempi kuin henkilöauto. Jos jonkunlaisena numeroina sanoo, niin tämmöisessä Tampereen raitiotien suunnitelman niin koko luokassa ja toteutustavassa, niin kartisti ottaen raitiotiellä tai bussilla ollaan tuommoisessa 0,2 senttiä per henkilökilometri, niin ratikalla ollaan 0,08. Siinä on niin kuin tuplaero suurin piirtein liikennekustannuksessa. Selvä. Kiitos vastauksista. Täällä aloitettiin ja selvästi kolme puolesta. Nyt oli yksi vastaan ainakin tällä hetkellä. No niin, voitaisiin lähteä heti miettimään vaikka tätä Hervanta-keskustoriväliä, joka on siis ainakin teekkareille hyvin tuttu. Mitä tapahtuisi, jos raitiotie tulisi? Mitä Hervanta keskustorin välillä tapahtuu? Mikä on positiivisin asia, mitä ratikka tuo tullessaan? Onko se nopeutuminen? Mikä se on? Tuominen voi olla? Joo, mä en ehkä markkinoista nopeutumisella, jos verrataan nykyiseen bussiliikenteeseen. Eli tässä on ajatuksena, että raitiovaunu pysähtyy jokaisella pysäkillä. Ja bussithan voi ajaa pysäkin ohi tarvittaessa. Ja oikeastaan niin vertaaminen niin nykyisiin nopeuksiin, niin kuten sanoin, että tässä 100 000 uutta asukasta tulee alueelle, niin myös liikenne kasvaa joka kulkumuodoissa. Ja kaduilla on enemmän liikennettä ja myös niin tämä bussiliikenteen nopeustaso muuttuu. Ehkä se, että tässä raitiotiellä tavoitellaan myös sitä, että liikenne on paremmin aikataulussa pysyvää. Eli ei tapahdu tällaista, että joukkoliikennettä ajetaan usealla kulkuneuvolla ja ensimmäinen ottaa matkustajat kyytiin ja sitten ne perässä tulevat bussit tulee sitten perään ja on semmoista jonotumista. Niin yksi isompi kapasiteetti niin vaunu.
vähän muusta liikenteestä ja sikäli pysyy paremmin aikataulussa. Mutta ehkä isoin on se, että ne kiskot on, se on mä en ehkä tyhjänä pakkaa tässä, mutta se kiskot on selkeä viesti, että mihin se raitio on kulkee. Eli sillä lailla niin joukkoliikennejärjestelmän käyttämisen kannalta, niin esimerkiksi satunnaisena matkustajana erittäin havainnollinen, että tuonne se menee ja se ei varmasti poikkea seuraavasta kadun kulmasta sitten eri reittiin. Selvä. Siitä voi halukas, kuka nyt seuraavana halukas on, voi jatkaa ihan vapaasti. No voi sillä lailla täydentää, että tuo Ville aina pääsee tyhjentämään, mutta sillä tavalla täydentää, että oikeastaan niin, niin tämä ratikka tuo tähän Hervannan ja keskustan välille, niin paljon uusia hyviä matkustusmahdollisuuksia. Eli sillä tapaa se liittyy kyllä nopeuteen, että nyt sitten erityisesti tuo ruuhka-aikojen aikataulun varmuus, niin pystytään tällä raitiotiellä varmistamaan niin, että voidaan tavallaan nyt sitten luvata se nopea matka-aika myös pahimmassa ruuhkassa. Mutta kyllä mä pidän niin matkojen monipuolisuudesta niin ehkä suurimpana hyötynä. Tietysti näin järjestäjävinkkelistä, niin kuin te alkuun totesin, että tämä Hervantaa keskusta väliin on tällä hetkellä niin taloudellisesti järkevää raitiotiellä, niin toki saamme ylläpidettyä paremmat palvelut samalla resursseilla. Tämä on mielenkiintoista, toinen sanoo, että nopeutuu ja toinen hidastuu, ja toinen sanoo, että on niin kuin selkeä, kun radat menee suoraan, ja toinen sanoo, että saadaan monipuolisuutta matkoihin. Tämä toistakymmentä vuotta on seurannut tätä ratikkakeskustelua, niin tässä niin kuin ei voi muuta kuin sanoa, että argumentit ja perusteet ei ole kyllä loppunut. Se on kiva homma. Ihan vaan niin kuin pienenä nyanssina, että tähän keskusteluun, kun mennään syvemmälle tähän asiaan, niin tästähän tulee esille se, että tämähän on vain ja ainoastaan niin kuin kaupungin sisäinen määrätyn kaupungin osan ja keskustan välinen hanke. Ja nyt sitten tämän tunnelikeskustelun jälkeen tähän on ruvettu liittää näitä maankäytöllisiä asioita ynnä muuta, tällaisia perusteluja myös. Se, että meillä on pari ruuhkahuippua, niin tämä on ehkä mun näkövinkkelistä, niin tämä on ollut oikeastaan elinkeelämäkin näkövinkkelistä. Tämä ei ole noussut missään vaiheessa, että viimeisen 14 vuoden aikana, kun mä en ollut näissä edunvalvontahommissa, niin esimerkiksi kauppakamarin jäsenistön suunnatussa kyselyissä edes niin kuin 7 tärkeimmän asian joukkoon. Tämä vähän kuvastaa sitä, että mitä meidän kanta tähän asiaan. Joo, kiitos. Pajakson tyhjentehtoa oikealla. Jos mä taas otan niin kuin tällainen liikennetekniikan näkökulmasta, niin osittain nyt vähän menee kertomisen, mutta siis kysymys oli, että mitä muuttuu niin kuin Hervannan ja keskustan välillä. Joo, kyllä. Niin, täsmällisyys, luotettavuus ja matkustus, mukavuus. Eli raitiotie tulee tarkoittaa sitä, että on sama vakio vuoroväli ympäri päivän ja se matka-aika on aina sama. Se on ennustettavissa ja tiedettävissä ja ne kulkee ja valmiiksi silloin, kun on luvattu. Tulin itse tänne nyt 5 minuuttia yli kahden äsken suurin piirtein sen, että heistä 13 bussi tuli, joka noin 5-6 minuuttia myöhemmin sille pysäkille, joka oli nousemassa. Ja tämmöiset asiat niin kuin jää pois. Itsekin olen tässä talossa opiskellut aikanaan 70-luvun loppupuoleen. Ja niin kuin opiskelijan näkökulmasta esimerkiksi on tietysti se, että jos luento alkaa 15 yli jotain, kello silloin ja silloin, niin voi niin kuin luottaa se, että okei, mä lähden tuolla vuorolla. Mä tulen varmasti perille, eikä mun tarvi ottaa siihen sellaista 10-15 minuutin pelivaraa, että kun mä en nyt oikein tiedä, koska se bussi tulee ja kuinka nopeasti se ajaa ja niin edespäin, niin tämmöiset asiat jää pois. Ja nämä on, kun puhutaan tässä Pajakson tyhjentäjä, puhui vattanopeudesta tai ei-nopeudesta, niin se asiakkaan kokemus, niin sehän on se, että koska mä panen oven kotona kiinni, koska mä avaan salinomen täällä, niin se tulee nimenomaan nopeutumaan sen tähden, että se on luotettavaa ja täsmällistä. Et niin kuin
voit lähteä mahdollisimman myöhään aina, eikä sun tarvitse varata niin näitä toleransseja. Ja tietysti niin tämä on myöskin semmoinen kaupunkiliikenteen ylivoimainen kilpailukyky autoilulla. Autoilulla ei voi tämmöistä koskaan luvata, koska se autoilu ei niin ole luotettavaa eikä sisällä luotettavaa ennustettavuutta sillä tavalla, kun tällä tavalla järjestetty joukkoliikenne voi sen tehdä. Selvä. Tässä vaiheessa saa pyytää painamaan nappia ja siirtää kaavoa eteenpäin asiaan. Juurikin näin. Siellä on kysymysmerkkejä. Siellä on raitiotien ja liikennejärjestelmän ominaisuuksia. Seuraava kysymys. Raitiotien kytkeytyminen liikennejärjestelmään. Ensimmäisenä liityntäpysäköinnit järjestetyt vaihdot erityisesti reitillä Lentävänniemin taus. Jos vaikka Periviita Tampereen kaupungin edustajana ei välttämättä tyhjänä pajatsoa, mutta ainakin lähtisi liikkeelle siitä. Yksi välikysymys, niin tähän edelliseen vähän sitä, että se, että meillä on raiteet, niin takaa sen 100-prosenttisesti, että se kulkee. Oli perustus semmoinen. Siihen varmaan löytyy ihan tutkittuakin tietoa, kun mä sen uskon, mutta että tämmöisiä niin kuin, siinä ei olisi ollenkaan epävarmuutta. Ja sitten toinen se, että perustana se, että nykyinen bussijärjestelmä, joka on rakennettu aivan älyttömäksi näin palvelutason näkökulmasta, on peruste sille, että kannattaa raiteita rakentaa. Esimerkiksi näiden 13 tai mitä reikityt tänne herran. Eli se, että bussi ei voi mennä samaa reittiä periaatteessa nyt, kun bussit menee, tai raitiotie tulee menee Hervannasta keskustaan. Tämä on absurdia. Se oli Periviidalla ensimmäinen käsi ylhäällä. Joo, oikeastaan avaatko vielä tuota älyttömyyttä vielä vähän enemmän vai? Palvelutason näkökulmasta. Mitä sä nyt tarkoitat palvelutason? Eli jos me halutaan palvella tätä kaupungin osaa suhteessa siihen, että täältä päästään nopeasti keskustaan, niin siinä mielessähän tämä niin sanottu rumpoliikenne täällä on ihan älyttömyyttä. No, jos me nyt laitetaan tämä raitiotie tähän niin vertailukohtaan. No mä oikeastaan sitä vähän vastaan toivottavasti, kun edellisessä puheenvuorossa käytin tätä sanaa monipuolisuus, niin tämä oikeastaan nyt liittyy siihen, että me puhutaan järjestelmästä, ja emme voida puhua silloin pelkästään niin kuin Hervannan ja keskustan välisen matkan nopeutumisesta, että silläkin on aika lyhyt tie, että nyt tämä raitiotie mahdollistaa, tämä monipuolisuus, mitä mä sillä tarkoitan, niin se mahdollistaa sen, että voidaan tähän kaupunkiin rakentaa tämmöinen joukkoliikennekorridori, jonka varrella asuu 100 000 tamperelaista, on kaikki Tampereen keskeisimmät työpaikka-alueet, on kaikki Tampereen keskeisimmät kohteet, mihin ylipäätään jollain välineellä pitäisi mennä. Ja ratikka on nimenomaan nyt sitten välineenä sen verran isompi, että tämä on järkevää. Me ensikäisestä eteenpäin lähdetään bussijärjestelmällä niin kuin tämmöistä. Hervannan joukkoliikenne toimii tänä päivänä hyvin pitkälti sillä tapaa, että täältä on niin kuin Hervannan ja keskustan välissä enemmän. Mä tuohon maankäyttöasiaan sen verran puutun, että oletteko te ihan oikeasti sitä mieltä, että tämä Hervannan ja keskustan väliin keskittyy kaikki oleelliset toiminnot tulevaisuudessa? Ei puhuta Hervannan ja keskustan välistä, vaan puhutaan niin kuin Hervanta Sammon katuakseli, eli Itsenäisyyden katuakseli, eli siitä lähdetään sitten tuonne länsipuolelle Tampereetta, niin näin se vaan on. Voitko sä niin avata mulle vielä, koska tämä on ihan uutta niin kun mä investoreiden kanssa keskustelen, että mitä suunnitelmia tai ajatuksia niillä on täällä. Vai onko tämä niin olettamus, että näin tapahtuu, ihan samalla kuin vuoressa rakennettiin, että oletettiin, että sen rakentaminen räjähtää. Tämä nimenomaan nyt mahdollistaa siis jo tällä hetkellä nämä tärkeimmät kohteet osuu tähän reitin. Prisma, mitä muuta? Tässä on 4 suurta työpaikkakeskittymää Tampereella ja kaupunkiseudulla, jotka ovat Pirkanmaan suurimmat. Niin Tampereen ydinkeskusta on ylivoimaisesti suurin työpaikkakeskittymä. Tosi suurin on Hervanta, Hervannan itäosa. Ja kolmantena on Hakanpää ja neljäntenä on keskussairaalan ympäristö. Joo. Kaupin kampukseksi tämä asemakaavan hankkeena kerrotaan. Ja tämä keskussairaalan alue, niin siellä on asemakaavan hanke käynnissä, että se tuplaantuu sen laajuus. Se nousee sieltä oikeastaan
tiheyttä, niin suurin on Tampereen keskusta ja keskustan itäpuolista kaupungissa Kaleva, Tammela. Ja Hervanta on heti seuraava todella iso tiheytymä. Eli taas sitten Hervannan länsiosa, niin tämä on ihan vain yhtä tiheesti asuttua kuin tuo keskusta on. Eli nämä on tässä reitillä. No, mutta tässä kuitenkin sä mainitsit äsken, että nopeus ei lisäänny oikeastaan ollenkaan tämän katuraitiotien puitteissa. Sitten, että okei, nämä kaksi isoa keskittymää liittää nyt aika tehokkaasti yhteen, eli keskussairaalan alue ja Hervanta. Niin kun aamuisin kulkee molempien ohittajia aika usein, niin sieltähän näihin keskittymiin tullaan monesta eri suunnasta. Millä tällä katuraitiotiellä ratkaistaan ihan oikeasti nämä kulkutapamuutokset, tai saadaan ihmiset muuttaa niitä kulkutapoja, kun tämä kuitenkin on laaja alue. Sitä mä en niin näissä logiikoissa oikein ymmärrä, mutta joo, tämä mitä sanoin tästä työpaikkakeskittymistä niin, ja kasvumahdollisuudesta, niin ihan relevanttia. Ja tässä on vielä tämä Nielahden alue, josta Tampereen kaupunki on maakaupat tehnyt, eli 26 miljoonaa ostanut 90 hehtaaria maata ja 1000 hehtaaria vesialueita. Ja kyllä siinä niin ajatus on, että ei kaupunki niin hukkainvestointia ole tehnyt, vaan sinne jotain rakennetaan sille alueelle. Ja kurjimmissa visioissa on, että sinne tulee 25 000, jopa 35 000 uutta osasta. Mielahden ympäristöön, Niemenranta, Lentoväli ja Santalakin lasketaan siihen mukaan. Eli sieltä oikeastaan haetaan niin samanlaista aluekeskusta kuin tämä Hervanta, niin myös kaupungin länsipuolelta, Pispalan kannaksen länsipuolelta. Ja Pispalan kannassa oikeastaan nämä Näsijärvi ja Pyhäjärvi on aiheuttavat Tampereella haasteita, eli tässä on meillä Pasikiventie ja Pispalan valtatien ainoa katu- ja tieyhteydet tämän Pispalan kannan sen yli. Tällaisia niin maankäytön kehitysmahdollisuuksia tuolla Lielahden suunnalla ei ehkä ole, jos ei avata uusia liikenneväyliä. Ja se on mahdollisesti esimerkiksi, että joukkoliikenne menee erillään näistä valtatiestä 12 ja Pispalan valtatiestä. Kiitos. Kysyt, että niin kuin siitä väylästä ja bussista ja tästä. Siis totta kai voidaan rakentaa erillinen katu bussille ihan samalla tavalla kuin rakennetaan nyt erillistä katua ratikalle. Silloin jos bussit kulkee omilla kaduillaan, niin kuin raitiotie kulkee omalla radallaan, niin ne pystyy lähes yhtä nopeasti kulkemaan. Mutta siinä on vain se, että kun bussin ajaminen ja ihmisten kuljettaminen bussilla on noin 2,5 kertaa niin kallista kuin ratikalla, niin se taloudellinen mielekkyys tulee siitä, että se bussi voi ajaa sillä ei-erillisellä väylällä, että se ajaa siellä niin kuin kadulla tavallisten muiden autojen sijassa. Jos se tekee sen, niin silloin me ollaan niin kuin sen muun autoilun ehdolla niiden bussin kanssa. Näitä on näitä tämmöisiä maailmalla on BRT, Bus Rapid Transit -systeemejä, mutta niitä on pääsääntöisesti halvan työvoiman maissa, joissa niin kuin kuljettajan palkkakustannukset ja ylläpitokustannukset, siis niin kuin työkustannukset, jotka on suuri osa bussiliikenteen kustannuksia, niin ne ei ole niin kuin oleellisia, että siellä on mahdollista niin kuin halva työvoima pyörittää näitä, mutta ei eurooppalaisella kustannus- ja palkkatasolla. Tämä on yhtälö, joka ei toteudu. Sä olet hyvän pointin esille. Kato, tämä kuljettajan ammattiyhdistysliikehän täällä ohjaa TKL, mutta reittisuunnittelu ja muuta. Että se on, no, se on, mä en osaa siihen. Tässä vaiheessa oli yleensä kysymys. Siellä oli. Esitä ihmeessä ja sano kova ääneen vaan. Niin. Siellä kun tämä Reunimonin panelisti sanoi, että tulee pienenemään sellaiset niin varmuuskertoimet ja muut, että voi mennä pysäkille tasa siihen aikaan, semmoisen kysymyksen esittäisi, että pystytäänkö siitä antamaan takuu sille, että ollaan siellä, missä pitää, silloin milloin pitää. Koska se on niin kuin ainut asia, mikä tälle loppukäyttäjälle ratkaisee. Esimerkiksi TKL on hyvin aikataulussa, kesä on mennyt sillä Hervannasta rautatieasemalle, mutta koska ne ei anna takuuta, niin pitää aina ottaa 20 minuuttia aikaisemmin yksi bussi. Se, että se niin kuin lupaus siitä, että ollaan paremmin aikataulussa, on ihan katteita eikä hyödytä mitään, jos sillä ei pystytä antamaan takuuta. Voitaisiko tähän laatia joku laki tai säädös tai EU-direktiivi? Ehkä, mutta Antero alkoi vastaa ennen siellä. Siis
sehän on tietysti niin kuin sen joukkoliikenteen järjestämisestä vastuussa olevan tahon tämmöinen niin kuin tuotepoliisi, että haluaako se tällaisen tehdä vai ei. Mainitsin tämän EU-homman. Itse asiassa EU:ssa on keskusteltu siitä, että tulisi direktiivi, joka määräisi tämmöisen matkatakuun myöskin kalliliikenteeseen. Siis tällaisethan on olemassa, esimerkiksi lentoliikenteelle on tietyt säännöt ja on laivaliikenteelle, eli siis kansainväliselle liikenteelle on. Mutta mä sanoisin näin, että se operaattori, joka operoi nykyaikaista modernia raitiotietä, niin se voi huoletta antaa sen takuun, koska sillä ei ole mitään ongelmaa niin kuin ottaa. Mutta se operaattori, joka operoi bussiliikennettä, joka kulkee pääsääntöisesti muun katuliikenteen sijassa, niin sille voi tulla kalliiksi ruveta tarjoamaan takuuta. Ja tämmöisestä takuusta oli kyse puolitoista vuotta sitten oli niin kuin tulossa Helsingin seudulle, että HSL, eli Helsingin seudun liikennekuntayhtymä, olisi antanut tällaisen takuun, mutta HSL siitä takuusta. Mutta sekin takuu olisi ollut niin kuin kyllä niin täysin irrelevantti oikeiden matkustustarpeiden näkökulmasta. Et siinä oli muistaisin 20 minuutin myöhästyminen oli semmoinen, mistä niin kuin olisi noussut sitten tämä takuukorvausvelvollisuus. Jos me puhutaan matkoista, jotka ovat 15 minuutista puoleen tuntiin, niin se on niin kuin ihan irrelevanttia se 20 minuutin takuu. Mutta paras takuu on tietysti se, että sitten kun se on se ratikka toiminnassa ja sä oot katsellut sitä vaikka puoli vuotta ja sä alat luottaa siihen, niin silloinhan se on niin kuin toteutunut se asia. Että siis sä oman kokemuksen käyttö sen saanut vaikka, jos ei nyt Mika anna sitä takuun ja sitten ratikalla, kun se ratikka tulee. Pakko sanoa, että THL ainoastaan kerran kesässä bussi ehti tulematta silloin, kun piti. Niin Mika on koittanut hommia. Mutta kuitenkin sitten se yksi kerta olisi saattanut olla liikaa, että sitä luottamusta ei pidennä. Ihan lyhyesti tähän takuuasiaan. Vaikea antaa takuuta sellaisesta asiasta, mihin ei voi vaikuttaa tai ei voi vastata. Ja tämä, mitä Antero selitti, niin se on vaan niin yksinkertaista, että kyllä nämä myöhästymiset, mitä tämän päivän järjestelmässäkin joka päivä jossain päin on, niin aika usein ne johtuu siitä, että me ollaan siellä muun liikenteen seassa jonottamassa. Ja se, minkä tämä raitiotie tuo, niin 75% tästä väylästä on ihan eroteltua muusta liikenteestä, eli silloin meidän myöhästymiset johtuu siitä, että laite hajoaa tai jotain muuta, ja se on niin harvinaista, että kyllä siitä uskaltaa takuuttaa. Tässä vaiheessa jo seuraava yleisökysymys. Siellä oli. Joo, Kakarana kuli sellaiselta alueelta Härmälästä rollikoilta, tiedossana sanottu, niin ne kulki 5 minuutin välein. Bussipysäkille sai mennä silloin ihan katsomatta aikataulua, koska hyvänsä. Kalusto oli suhteellisen pientä, sinne ei hirveästi mahtunut väkeä, ja jos sattui myöhästyä tai se auto oli täynnä ja ajoi ohi, niin se pysäkillä olemisaika ei ollut kuitenkaan mikään kohtuus. Mutta sitten kun kalustoa suurennettiin, niin tämä ulkoväli piteni, ja sen jälkeen joutui opettelemaan aikataulua. Ja sitten kun tullaan tähän ratikkaan, jos menee sellaisen paikkaan, missä näitä matkustajia ei riitäkään, täyttää sitä ratikkaa riittävästi, niin siinä kohtaa tullaan siihen vaaraan, että sitä vuoroväliä harventaa sitten ihan vaan taloudellisista syystä. Tämmöinen pelkokin on olemassa. Se toimii niin kauan, kun se vuoroväli on riittävän tiheä, mutta sitten voi olla jossain vaiheessa tulla tämäkin. Oliko Antero alku? Joo, no siis tämä on ihan niin kuin, mitä sanoisin, tuttu kysymys tuolta maailmalta. Keski-Euroopassa on tämmöinen vakiovuoroväli käytetty ihan yleinen. Ja se vakiovuoroväli on esimerkiksi 10 minuuttia tai se on 5 minuuttia tai jotain niin kuin näitä kerranaisia. Se idea on siinä vakiovuorovälissä se, että silloin kun on esimerkiksi, jos on vakiovuoroväli 10 minuuttia, niin jos et sä halua mennä välttämättä seisomaan 9 minuutiksi pysäkille, niin sun ei todellakaan tarvitse mennä sinne seisomaan, koska on niin helppo tietää, että mun pysäkiltä menee 3 yli, 13 yli, 23 yli ja niin edespäin. Ja sit kun sä voit luottaa siihen, että se oikeasti tapahtuu näin,
niin sä elät sen mukaan, että sä menet sinne silloin. No, tähän moni sitten vastaa, että jo, eihän toi ollakaan kiva, kun mä haluan lähteä silloin, kun mä lystään, niin kun mä voin lähteä autolla. Mutta ei se ihmisen elämä ole sellaista. Jos sä menet esimerkiksi luennolle kello 13.15, niin sun pitää lähteä luennolle, joka alkaa 13.15, eikä, että mä lähden silloin, kun mua lystää, ja mä oon luennolla silloin, kun mua lystää. Ja silloin me niinku palataan taas siihen, että se kaikki paras palvelu on se, että sä voit tietää täsmälleen ja luottaa siihen, että okei, se menee 13 yli, ja mä lähden siihen 13 yli, ja sillä mä oon perillä silloin, kun mä haluan mennä. Ja tästä on vuosikymmenten kokemus siitä, että tämä on niinku paras palvelu joukkoliikenteessä, mitä voidaan tarjota. Lyhyt vuoroväli usein johtaa siihen, että se vuoroväli on liian lyhyt, ja sitten se luotettavuus alkaa kärsiä. Helsingin seudulta on tämä Jokerilinja hyvä esimerkki siitä, että kun se on bussilinja, jolla on liikaa kuormaa, ja siellä normi vuoroväli on 5 minuuttia, ja sitten sinne pannaan ylimääräisiä vuoroja välein, kun ne bussit tulee täyteen, niin se johtaa siihen, että ne bussit jonoutuu, ja käytännössä tullaan 10-15 minuutin viiveisiin sen linja-ajoajassa. Se on huono musta, se liian tiheä vuoroväli. Siellä Perviita oli käsi pystyssä äsken ollut vielä. No, oikeastaan Antelossa. Selvä. Pajat se tyhjennettiin. Vertailukohteeksi Helsingin ja Jokerin, niin onko täällä joku vastaava, jonka voisi sitä niin kuin saada suhteessa? Hervantakeskusta välillä on, onko se nyt tänä päivänä 18 vuoroa tunnissa? Joo. Ja sehän on enemmän kuin siis 5 minuutin vuoden välillä on 12 vuoro tunnissa. Ja no se menee sotkuun, se 12 vuoron väliä. Mutta nykyään se on semmoista, että se menee menisi tässä Hervannan ja Lentolan välillä, jossa sitten sä vaihtasit Kyllä. Se sama on myös Jokerilinjaa jatkaa sitä päissä. Niin siis nythän, joo, siis tässä on, tullaan niin kuin tämmöisen joukkoliikenneverkon palvelueroihin, eli nythän on niin kuin Tampereen keskustan ja Hervannan välillä sellainen ratkaisu, että siinä kulkee monta vuoroa ja sitten sulle käy niin kuin joka neljäs vuoro tai joka viides vuoro, koska sä valitset sen niin kuin se määränpäin. Ja Jokerin tyyppisessä tapauksessa tai siinä, mitä tarkoittaisi ratikka täällä, niin siinä sulle käy jokainen vuoro, koska myöskin siellä toisessa päässä sitten, kun sä vaihdat johonkin muuhun, kun joku menee tonne ja joku menee tonne, niin ne lähtee kanssa sillä syklillä, millä tämä ratikka. Eli sillä tavalla taas me niin kuin parannetaan sitä palvelutasoa siihen nähden, että sä odotat busseja, jotka menee ohi, koska ne ei käy sulle. Tämä on niin kuin se idea. Jälleen oli yleisökysymys siellä Peremällä. Otetaan ihmeessä vielä tässä. Jos pitää olla luennolla 15 yli, eli sä käy se yksi vuoro, ja sitten on ruuhkavuoro, ja sä oot täynnä se ratikkaa bussi, niin mitä sä perustelet, että se ratikka ei ole ikinä täys, mutta bussi voi olla täys? Joukkoliikenteen tarjonnan mitoitus on tietysti niin kuin yksi kysymys, mikä joukkoliikenteen operoinnista ei osata hoitaa. Ja nyt tämän ratikan etu on se, että koska tuotantokustannukset per paikka on huomattavasti alhaisemmat kuin bussi, niin helposti pystytään tarjoamaan se tarjonta niin suurena, että ei ajeta niitä täyteen, että meillä on aina se marginaalisia. Bussiliikenteessä joudutaan käytännössä tekemään sillä lailla, täällä tehdään Tampereellakin mun tietääkseni, vaikka siis minä olen Helsingistä kotoisin, että ei ole tämä kotikaupunki, että joudutaan niin kuin pitää iso reservi busseja sitä ruuhka-aikaa varten juuri sen tähden, että siinä on se huippukuorma, ja sitten ne seisoo ne bussit päivän ajan, koska ei niillä kannata ajaa, kun ei ole sitä kuormaa taas niin paljon. Raitioliikenteessä tämä homma on, no mä voisin vaikka sanoa nyt, kun Helsingin esimerkki on tästä ottanut, että Helsingin metron kanssa on Ruasalalla ja Hokkailalla semmoinen sopimus, että saadaan ajaa lyhyempiä junia päiväsaikaa, koska ei ole sitä kysyntää niin paljon kuin aamu- ja iltaruokka-aikaa. Operaattori ei viitsi lyhentää niitä junia, koska sille on halvempaa ajaa niillä samanpituisen junilla se koko päivä, kun ruvetaan vekslaamaan tätä tarjontaa, koska se todellakin niin kuin se
marginaaliset tuotantokustannukset on niin pieni. Eli pystytään väliliikenne mitoittamaan riittävän suureksi niin, että tässä luotettavuus pysyy ja voidaan noudattaa samaa aikataulua ympäri päivän ja ei tule niin kuin ruuhkautumista aiheutuviin epäluotettavuusongelmiin. Eli tässä sitten se pois sen eri, että jos bussit ajaa tällä tähän hintaan ja raitioliikenne ajaa samaa hintaa tai useammin tyyteen? Ei se syö sitä etua pois. Siis se tuotantokustannusten ero ratikan hyväksi, niin se on oikeasti se on niin suuri, että kannattaa tehdä näin. Siis se ei ole ongelma se, että ajetaan pikkasen ylikapasiteetti. Mutta bussilla se on. Nyt täytyy tässä kohtaa pistää poikki tästä aiheesta, koska meillä on muutenkin aiheita. Vaikka erittäin hyviä kysymyksiä ja hyviä vastauksia, niin säästetään loppupuolelle tästä aiheesta kysymyksiä, jos sopii. Ja siirrytään eteenpäin. Painetaan jälleen nappia. Mennään heti eteenpäin. Mennään puhumaan investoinnin suuruudesta. En mennäkään. Pompataanko me? Tässä nyt näköjään mennä väärinpäin. Pompataan yksi eteenpäin. Mennään tähän. Investoinnin suuruus ja käyttökustannukset. Eli yleissuunnitelman mukaan tämä raditohanke on yhteiskuntataloudellisesti kannattava. Ja tämä Paasikiventien vaihtoehto saa hyötykustannussuhteeksi 1,48. Yksi, alle yksihän tarkoittaa, että hanke ei ole kannattava. Yksi, no se on, hyödyt ja kustannukset menevät tasan. Kun on yli yksi, niin luonnollisesti hanke on silloin kannattava. Ja tässä tapauksessa Paasikiventien vaihtoehto olisi 1,48 siis arvona. Ja raitiotietä hyödyntävän joukkoliikennejärjestelmän käyttökustannukset olisi samaa palvelutasoa tarjoavaa bussijärjestelmää alemmat. Näin lukee yleissuunnitelmassa, sen voi jokainen tarkistaa. Alustava investointikustannusarvio on 220 miljoonaa, johon lisätään vielä yleissuunnitelmassa 15% eli noin 30 miljoonaa riskivarausta arvaamattomille kustannuksille. Yleensä julkisuudessa kuuluu menee sekaisin vellintäpuurot, investointi ja käyttötalous. Nyt pyytäisin Periviitaa selvittämään meille lyhyesti, mikä on investoinnin, talouden ja käyttötalouden ydinero, jotta kaikille tulee selväksi. Tässähän puhutaan investoinneista ratikan kohdalla. Joo, riippuen toteutusmallista, niin tässä nyt lähdetään tekemään tätä 220 miljoonan investointia, jota jollain tapaa rahoitetaan. Eli ja sen investoinnillaan tähdätään siihen, että pystytään käyttökustannuksia pienemmin. Näin ratikan osalta niin perustuen siihen, että ensinnäkin se houkuttelee enemmän matkustajia, eli sen lipputulot on suuremmat, mutta sitten toisella puolella käyttötalouden vaakakuppia, eli kustannukset, eli sillä on edukkaampaa kuljettaa näitä isoja massoja, niin voidaan arvioida, että kun tämä raitiotie lisää vuotuisia lipputuloja, noin 6 miljoonaa, mutta sitten myös säästää liikennöintikustannuksia koko järjestelmätasolla ajateltuna noin 7 miljoonaa, niin siitä voi laskea 6+7, mikä on sitten käyttötalouden hyöty tätä 220 miljoonaa investointia. Selvä. Kiitos tästä. Sitten seuraavana voin kysyä, että mistä nämä investointivarat saadaan? Julkisuudessa paljon puhutaan eri medioissa. Paljon lipputulot tällä hetkellä on? Mitä lipputuloja tarkoittaa? TKL lipputulot. Tampereen kaupungin alueella lipputulot on semmoinen 30 miljoonaa vuosittain. Ja sitten tämän osuus, tämän välin osuus on kuinka paljon? Hervanta. En pysty sitä kyllä heti sanoa. Mutta säästö on joka tapauksessa. Matkustus lisääntyy niin paljon, että vuositasolla niin 6 miljoonaa euroa tulee lipputuloja. Joo, selvä. Saitte vastauksen. No niin, jos ihan olisi hammassa, että julkisuudessa eri medioissa kuulee, että raitiotie tai tunneli tai mikä tahansa investointi on mitä todennäköisemmin heikennyt sosiaali- ja terveyspalveluihin, homekoulujen remontointiin. Periviita voisi vähän avata myös, että onko näin. Onko tässä tapauksessa ei, tunnelin kohdalla se oli, mutta tässä tapauksessa se ei ole missään tapauksessa. Kysymme ratikassa, kiitos huomiosta kuitenkin. Jos pystyt hieman avaamaan, että vaikuttaako heikkenemätkö palveluun, jääkö remontteja tekemättä ratikan takia? Niin, mä tiedän oikein, tämä on vähän, jos enemmän ehkä menee valtuuston rooliin miettiä, että mitä palveluja
palveluja kaupunki tuottaa, mutta kyllä kai nyt sen verran täytyy tätä liikennejärjestelmän puolta tässä niin kuin puolustaa, että kyllähän liikennejärjestelmää joka tapauksessa joudutaan ja on järkevä investoida. Et oikeastaan se kysymys kuuluu, että mitä toimenpiteitä me liikennejärjestelmässä tehdään ja pohditaan niin kuin sitä kautta, eikä verrata siihen, että miten me hoidetaan vanhukset tai miten hoidetaan sairaat. Et toi on aika sellainen tylsä vertailu, että me joudutaan ne kaikki tekemään. Mutta jos keskitytään tähän liikennejärjestelmän hommaan, niin tämä ratikkahan on aika pikku juttu, että tässä kaupunkiseudulla pitää seuraavan reilun 20 vuoden aikana investoida liikenteeseen noin 1,5 miljardia, jotta nämä kaikki toiveet voidaan toteuttaa. Ja tietysti ratikan osuus siitä on se 200 miljoonaa, että sitä kannattaa niin kuin tätä taustaa vasten pohtia. Ja voidaan todeta, että kyllä meidän kaikkien kannattaa, ketkä Tampereen kaupunkiseudulla asuu tai täällä tätä vaikuttaa, niin ajatella niin, että kyllä se kaupunkiseudun kasvu on tavoittelemisen arvoinen asia. Ja näin ollen, niin meidän täytyy niin kuin sitä miettiä, että miten me tämä kasvu tehdään hallitusta. Mä en tuohon kaupunkien keskusteluun täällä. Sitten alkuja eskenä. Joo, en mäkään ota Tampereen valtuuston rooliin varsinkaan tässä asiassa, mutta siis niin kuin yhdyskuntasuunnittelun ja kaupunkirakentamisen näkökulmasta, niin just niin kuin Mika tuossa sanoi, että pelkästään liikenneverkon investointi Tampereella 200 vuotta olisi 1,5 miljardia, eli siis niin kuin noin 15% siitä olisi tämän ratikan kustannus. Kaupunkihan joutuu investoimaan niin kuin monella tavalla siihen kaupunkirakenteeseen, että niin kuin liikenneverkko on yksi, sitten on muu infra, mitä joutuu tekemään, kunnallistekniikka. Ja sitten semmoinen olennainen osa ja niin kuin paljon suurempi asia on se, että jos me tehdään niin kuin hajanaista rakennetta sen tähden, että meillä on liikennejärjestelmä, joka vie hirveästi tilaa ja niin kuin levittää saman asukasmäärän hyvin laajalle, kunnallistekniikan kustannus ja liikenneverkon kustannus on niin kuin tekkarina ymmärrettä, että pinta-ala menee toisessa potenssissa etäisyyteen. Niin kunnallistekniikka ja liikenneverkon kustannus kasvaa toisessa potenssissa siihen se kaupunkialueen halkaisija. Ja ratikka, niin kuin alussa sanoin, että ratikka on keino ottaa enemmän kapasiteettia pinta-alasta tai kaistalta sen liikenneverkossa. Niin se olennaisin ja niin kuin suurimmat asiat ja edut tulee siitä, että me voidaan tehdä kompaktimpaa kaupunkia, niin että se kaupunki maksaa huomattavasti paljon vähemmän, kun me satsataan siihen liikenneverkkoon esimerkiksi ratikkaan tällä tavalla. Ja siellähän on tuossa yleissuunnitelmassa tehty myöskin tämmöinen laskelma siitä, mitä niin kuin kaupungin jatkorakentamisen kustannuksille merkitsee se, että lähdetäänkö ratikan linjalle vai ei. Ja siellä on tämmöinen kuntataloudellinen hyötykustannuslaskelma, jossa ollaan niin kuin 3-4 kertaiset hyödyt on niin kuin laskettu sieltä saatavaksi, kun tehdään ratikan. Oliko eskeisää? Nyt toivon, että pidetään hyvin lyhyinä vastauksia. Tähän ei missään tapauksessa näitä asioita vastakkain. Vanhukset paikat ja katuraitioita. Nämä on täysin kaksi eri asiaa. Meillä on onneksi poliittinen demokraattinen järjestelmä, että poliitikkojen täytyy tehdä arvovalinta. Se on täysin selvä asia. Me edunvalvoja ja virkamiehet valmistellaan tai ollaan siinä mukana tai vastustetaan. Se on meidän rooli. Tästä kasvusta, niin kaupungilla on kaavoitusmonopoli. Kaupunki haluaa tehdä jotain. Se pystyy näyttämään kaikki laskelmat juuri sen näköiseltä, kun se haluaa. Se voi laittaa niin ja niin paljon kerrosneliömetriä sinne, kun se haluaa. Ja sitten jos me mennään näihin vihreisiin ratkaisuihin, niin meillä on keskustassa paljon käyttämätöntä tilaa. Me voidaan rakentaa vaikka kuinka korkeita ja kuinka tehokkaasti meidän keskustaa ja laittaa sinne suuri osa tästä kasvusta. Sitten toinen asia kokonaan on se, että puhutaan, kun me puhutaan kaupunkiseudun kasvusta, tai tämän alueen kasvusta. Puhutaanko me välillä Tampereesta ja välillä kaupunkiseudusta aina sen mukaan, kun se on sopivaa. Ja tässä mun mielestä mietitään paikka Tampereen kaupungilla, pään miettiä, että alueellista yhteistyötä vähän uudessa valossa. Kiitos.
mielenkiinnossa. Nyt tuolla oli, meillä oli pari yleisökysymystä, siellä oli varmaan ensimmäinen, ottaa hyvin lyhyesti. Joo, kun puhutaan joukkoliikenteestä ja liikenteestä yleensäkin, niin päätään siis ratikkareittiä leikkaamaan busseihin. Se on samanlainen investointi kuin moottoritie tai rautatie tai mikä tahansa kulkuväylä, pyörätiet mukaan lukien. Eli sillä kulkee ihmisiä ja kaupunki joutuu investoimaan näihin kulkuväyliin, missä ihmiset kulkee paikastaan paikkaan peliin. Silloin pitää tarkastella sitä, että kuinka monta ihmistä sillä uudella kulkuväylällä ja ratikkaradalla kulkee. Ja sitten on yrittänyt ottaa papereista katsellaan, niin tämä suunniteltu reitti Tielahteen täältä Hervannasta ja keskustasta täysin, niin rupeaa olemaan sillä rajalla, että se rupeaa olemaan jo kulkuväylä tarkastelussa kannattaa. Se on sitten ihan sama, ajetaanko sitä väylää, kun se tehdään bussilla vai ratikalla, no niin kuin teoreettisesti, mutta ratikalla on siinä jotkut omat etunsa sitten, kaluston pitempi aika, niin käyttöaika ja tämmöiset. Eli hiukan kallistuu sinne ratikan puolelle. Ja sitten toi ongelma muodostuu ne yhteiset väylät ja vanhaan infraan rakentaminen. Mutta taas ratikan etu on se, että esimerkiksi siellä rataväylällä, jos sinne tehdään, niin siellä on huikea rakentamispotentiaali. Ja jos sinne tehdään ratikka, niin se mitä ilmeisimmin vähentää sinne muuttavien sityihmisten oman auton tarvetta. Eli se on myönteinen puoli ratikan puolella. Tässä varmaankaan ei ollut kysymystä panelista täällä, joten hyppää siihen toiseen kysymykseen. Siellä oli toinen täysi kysymys. Joo, kiitos. Voi kaavoittaa, siinä on kaavoitusmonopoli, niin sehän voi tehdä sen asian periaatteessa mihinkä vaan, että tämän Vuoreksen esimerkiksi, niin sehän perusteltiin silloin, että se on erittäin kannattava viherkaupunki, joka on todella vetovoima. Ja nythän tilanne on se, että tähän sun kysymys, toiseen osaan kysymystä oikeastaan, että eikö me uskota tähän tai tämän varren vetovoimaa, niin markkinathan se ratkaisee sitten. Että onko se kaavoituksellisesti mahdollista tai kaupallisesti mahdollista, niin mutta sehän se ratkaisee. Vielä kun mun käyttäjä joku sen näkee, että se on puhuu aika, että se edustaa kuitenkin sekä näitä kauppiaita, joiden on varreissa tulee asukkaita, jotka on heille niin tuntuma sitä toteutuu tai näin. Ja nyt sitten rakentajista YIT, jotta ei ihan Koskiainen puhuu hyvin lääntymässä ratikapia, kun sitä paremmin tehdään, mutta niin kuin, eikö sitten... Juha meinas kaavoittaa 2000-luvun alussa Metson tontit tuosta E-Tampereen kuumassa, ja onneksi ei pystynyt kaavoittamaan, että kun sitä meidän vientiteollisuus on pitänyt meitä pinnalla tähänkin mennessä, mutta jos mä suoraan sanon, niin me ei ihan oikein uskota näihin laskelmiin. Tämä valmistelu on ollut ideologisesti latautunut siihen suuntaan, että tämä tehdään. On tehty poliittinen päätös pormestariohjelmassa, että tämmöinen tulee, ja sen mukaan on lähdetty valmistelemaan tätä asiaa ja tehty laskelmia. Tähän meidän tilanteeseen tai elinkeinoelämän kantaan tähän, niin me ollaan, niin kuin mä sanoin, että se on toistakymmentä vuotta kysytty elinkeinoelämän tärkeistä hankkeista. Tämä ei ole kertaakaan noussut. Siis sinne meidän seitsemän tärkeimmän asian joukkoon, mitä pitää tähän kaupunkiin investoida.
Ja me tehdään tällä hetkellä just lähtenyt liikkeelle tästä meidän jäsenistölle kyselyyn. Että me muodostetaan kyllä kanta hyvin laajasti, että se mitä me sanotaan, niin se ei ole mun mielipide, vaan se haetaan hyvin laaja pohjasta se kanta jo. Esimerkiksi tähän niin meidän vaikuttamissuunnitelmaan tällä vuodella, niin ei vaan mahtu. Selvä. Kiitos tästä vastauksesta. Huomaan, että on vähintään kaksi kysymystä, mutta nyt pidetään tauko. Eli 15 minuuttia, pieni hengähdystauko ja palataan 15 minuutin päästä. Toivottavasti kaikki on saanut vatsansa täyteen pullaa ja kahvia tai teetä ja nyt jatketaan. Ja nyt äsken tosiaan sivuttiin kyllä maankäyttöä, raiteita ja maankäyttöä, mutta siihen palataan. Siellä on noita isoja teemoja, mahdollisia kysymyksiä, moni varmasti miettinytkin. Ja äsken juurikin puhuttiin maankäytön tiivistämisestä ja kehittämisestä, erityisesti Pispalan kapealla kannaksella ja vähän joka puolella kyllä sitähän se raitiotie mahdollisesti toisi. Ja ainakin parantaisi raitiotien keskustan saavutettavuutta ja sillä voitaisiin korvata suuri osa Hämeenkatoa käyttävistä busseista. Ja näin luoda viihtyisiä kävelypainotteista keskustaan, mikä on standardi monessa eurooppalaisessa kaupungissa ja erittäin suuri imagotekijä. Mutta jääkö tässä, voisin kysyä, että jääkö yleissuunnitelmasta linjauksesta pois jokin sellainen alue, jonka pitäisi ehdottomasti olla mukana ensimmäisessä vaiheessa? Tämä on jo aikaisemmin esille noussut kysymys Facebookissa muistaakseni. Tuomisella ensimmäisenä käsi pystyssä. Joo, nostaa tähän 2040 meillä on tämä koko tarkastelu tähtää. Ja meillä on se 2030 sellainen välietappi tässä, eli silloin on tämä yleissuunnitelman mukainen raitiotie tehty ja sitä ei ole laajennettu pidemmälle. Ja on tästä raitiotieverkon laajennuksia, niin niitä tuossa seudullisessa rakennesuunnitelman uudistamistyössä tänä vuonna tarkastellaan. Ja, mutta onko tämä semmoinen, että 2040 katsotaan ja sinne on 26 vuotta aikaa. Ja, mä olen tästä koulusta 96 vuonna valmistunut ja voisin sanoa, että tässä kampusalueella on nyt nykyään kaksinkertainen rakennuskanta kuin silloin kun lähditään. Ja varmaan opiskelijamääräkin, että kyllä sitä kasvua tapahtuu. Ja sikäli niin, tämmöisessä aika lyhyessäkin ajassa niin voimakkaita suuria muutoksia tapahtuu. Ja tällaisissa asioissa, kun näin iso investointia mietitään, niin nämä on niin pitkälle aikajänteelle suunnan. Tietysti 2040, mutta totta kai se jatkuu vielä sitten vuosikymmeniä eteenpäin sen järjestelmän käyttäminen ja mahdollinen laajentaminen. Ei kannattaisi niin kuin tässä päivässä liian olla niin tällaisessa asiassa. Mutta kysymys oli varmaan niistä alueista. Niin, meillähän on se Lielahti tosiaan, niin siitä on semmoinen Lielahti-visio. Kaupan myötä on tullut, eli sitä Näsijärven rantavyöhykettä rakennettaisiin enemmän. Ja se on nyt hyvin alkuvaiheessa yleiskaupunkistekijä siitä selvitystä. Ja tämänhetkiset luvut on, että noin 10 000 asukasta mahtuisi sille rantavyöhykkeelle. Ja se asukasmäärä ja palvelut, niin ne ei ole tässä yleissuunnitelmassa lainkaan mukana. Eli nämä laskelmat on ilman sitä rantarakentamista. Selvä. Joku jatkaa tästä suoraan. Sillä lailla, jos oli kyseessä niin kuin linjaston laajentuminen, niin kyllä tämä yleissuunnitelman mukainen linjassa, niin kyllä tästä nyt elefantti kannattaa niin kuin syödä paloissa, eli kannattaa lähteä liikkeelle. Ja varsinkin naapurikunnissa on paljon sitten kiinnostusta, mutta kyllä niiden aikaan myöhemmin. Antti nosti tässä aikaisemmin esiin tämän, että milloin Tampereen kaupunki ajattelee niin kuin omaa maankäyttöä ja milloin ollaan seudullisia, niin se on ihan totta, että tämä on sellainen kysymys, että kyllä tämä on niin kuin seudullisestikin päätettävä, että mihin me tämä kasvu suunnataan ja sinne, minne se suunnataan, niin jo ihan tehtyjen linjausten mukaisestikin, niin hoidetaan joukkoliikenteellä se arjen liikkuminen. Siitähän tässä on. Tämä jatkaa, niin kun tämä on näin pitkän aikavälin investointi tai järjestelmän muutos, jos näin voi sanoa, niin mä vähän ihmettelen sitä, että kun olisin kaivannut semmoista niin kuin tarkastelua tämän kaupunkiseudun mittakaavassa, kun todetaan kuitenkin, että kiskot on vetovoimainen
joukkoliikennemuoto. Se kuljettaa massoja, jopa miehetkin käyttää, kun kysymykseen kiskottiin. Minkä takia me ei rakenneta näitä keskittymiä sitten olemassa olevien kiskojen ja keskusten yhteyteen ja sieltä liikutella massoja tänne keskustaan tai yleensä työpaikka-alueille. Ja tämä nykyinen kuntajärjestelmä on ollut tässä suurin kompastuskivi. Jos mietitään logistiikan näkökulmasta, niin valitettavasti niin rautatien rahdin merkitys on seuraavan 10 vuoden aikana tulossa huomattavasti alaspäin. VR sitä alamäkeä vaan vauhdittaa siitä näkövinkkelistä niin tietysti meidän lenkin rakenne ja tehdastuotanto rakenne, kun tulee myös muuttuu, niin meidän vapautuu tätä kiskokapasiteettia tässä. Ja tämmöistä ennakkoluulotonta niin kaupunkiseudun mittakaavassa olevaa pitkän aikavälin niin keskusten välistä liikkumisratkaisua. Sitä mä en oikein löytänyt tässä 10 vuoden aikana ollenkaan. Vastausjärjestys alkuperviitä Tuominen. Joo, mä en vastaa tähän, jota kysymystä en ollut edes kuullut puheenvuoron, mutta vastaan puheenjohtajan alkuperäiseen kysymykseen, eli siitä, että onko tästä jäänyt jotain pois tai mahdollisesti tästä yleissuunnitelmasta. Mä niin kuin voisin liikennesuunnittelijan näkökulmasta sanoa sillä tavalla, että puolet kaupungista on pois siitä, koska Mä yritin sanoa, että tämä kokonaisuus voisi katsoa toisella. Joo, siis jostain täytyy aloittaa, että niin kuin tyvestä se puukin kasvaa. Ja, mutta siis niin kuin tuossa suunnitelmassa, kun siellä on niitä liikennemääräkarttoja, niin niistähän nähdään että niin kuin suuria joukkoliikenteen matkamääriä on muillakin suunnilla kuin tällä yhdellä suunnalla. Mutta myöskin niin kuin vaikka päätettäisikin tehdä niin kuin huomattavasti laajempi verkko, että tehtäisiin semmoista päätös nyt, niin sitä ei kuitenkaan voi rakentaa yhdellä kertaa. Tässä on niin kuin eurooppalaisessa kulttuurissa tai yleisesti maailmalla, niin näiden raitioteiden perustamisessa on kaksi sellaista pääperiaatetta. Että yksi periaate on se, että ei me ajatella, että me rakennetaan jonnekin jotain uutta ja tehdään sinne nyt sitten liikennemuodoksi tämä raitiotie. Ja sitten toinen periaate on se, että hei, katsotaan, missä meillä liikkuu paljon ihmisiä ja tehdään se ratikan ensimmäinen vaihe siinä. Ja nyt Tampereella on niin kuin selkeästi valittu tämä jälkimmäinen lähestymistapa, tai siis niin kuin liikkeellelähtötapa. Ja se on mun mielestä hyvä valinta siinä mielessä, että siihen ei sisälly sit sellaisia riskejä, kun sanotaan, että vaikka niin kuin vuores mainittiin täällä äsken, että vuoreksista oli Tampereella suuria odotuksia ja ei ne olekaan mennyt se vuore sillä tavalla. Se olisi tietysti todella ikävää, että jos siinä olisi vielä enemmän investointu, että olisi vaikka rakennettu raitiotie saman tien, ja sitten niin kuin se olisi flopannut, niin olisi enemmän kuin 18 000 € per asukas silloin niin kuin mennyt pieleen. Että tämä on hyvä tapa aloittaa tällä lailla, että aloitetaan siitä, missä on valmiiksi hyvä kuorma. Ja itse asiassa nythän osittain kuitenkin ollaan tekemässä niin, että jos rakentamisjärjestys on sellainen, että aloitetaan se rakentaminen Hervannasta keskustaan ja sitten mennään sieltä länteen, niin sehän rakentuu se Lielahden Lentäväniemen suunta vielä niin kuin siinä aikana, kun sitä tehdään. Ja sitten sen jälkeen mennään täyttämään niitä muita kysyntäkäytäviä, joita täällä on. Kiitos, Perviitta Tuominen. Joo, kyllä tähän katuraitiotiehen kaupunkiseudun keskeisenä joukkoliikenteen kehittämishankkeena on päädytty kyllä pitkän harkinnan perusteella ja lähijunavaihtoehtoja on tutkittu. Tämä lähijunavaihtoehto vaatisi oikeastaan kahta asiaa, että se vaatisi todella massiivista kaavoitusta aika pitkälle Tampereen keskustasta. No, tämän kanssa vielä voitaisiin elää, jos meillä on kaupungilla nyt ja kunnilla vapaus siirtää ihmisiä miten vaan, niin kyllähän toi onnistuu, mutta se suurempi pulma on oikeastaan se, että se lähijuna on investoinneiltaan aivan eri luokkaa kuin tämä raitiotie. Ja se tulee sitä kautta. Oikeastaan sinähän tuossa alkuun jo meitä kaikkia tässä opetit, että miten nämä välineet menee, niin se junahan oli niin kuin se tehokkain väline. Ja meidän ei kannata kauhean monen 100 miljoonan investointeja lähteä tuonne valtion rataverkolle tekee, jos siellä ei ole oikeasti niin kuin pääkaupunkiseudun tasosta väestöpohjaa. Se
sen verran vielä hyppään tähän Jokeriin, mitä mainittiin aikaisemmin, että täytyy Antille todeta, että vaikka Jokeri on Helsingissä, niin tämä meidän koridori on suurempi. Selvä. Jatketaan siitä. Joo, meillä täällä yleissuunnitelmassa raportissa sivulla 19 ja 20 on Ylöjärven, Kangasalan ja Kirkkalan kunnan lausuntoja. Kyllä tässä suunnitteluvaiheessa, miltä tämä raitiotie näyttää. Ja siellä mainitaan muun muassa Kangasalan kohdalla vuosi 2060, eli aika pitkälle katsotaan näissä asioissa. Tämä lähijunaliikenne, niin Tampere on poikkeuksellisen merkittävässä asemassa junaliikenteessä, eli tämä on ihan keskeinen risteysasema, ja nämä on hyvin ruuhkaisia, että suurimpaan osaan suuntaan nämä rautatiet. Ja ennuste on, että esimerkiksi tämä kaukojunaliikenne Tampereen ja Helsingin välillä, se junamäärä 16 kertaistuu nykyisestä, eli siellä on kyllä suurta kasvua odotetaan. Tämä käytävä vielä, niin täällä on oikeastaan niin piilokysyntää tämän alueen osalta, jota ei tähän tarkasteluun ole otettu mukaan. Esimerkiksi Onkiniemi, Särkänniemi alue, sitä ei ole kovinkaan tänne esitetty. Myös Tammelasta on suurempia täydennysrakentamissuunnitelmia, mitä tämä liikennemalli on kuvattu. Ja sama tämä TTY-kampusalue ja Hermian alue. Niin tässäkin ehkä on niin suurempaa kasvua tulossa, mitä tänne on esitetty. Selvä. Jos ei enää panelisteilla tähän kysymykseen vastauksia, niin tuntuu, että niin monia yleisön kysymyksiä, että lähdetään niistä liikkeelle. Aivan ensimmäisenä otan Facebookissa esille. Loistavaa. Olen oppinut. Kyllä. Proaktiivista toimintaa. Loistavaa. Facebookissa. Kiitos. Facebookissa esille tullut kysymys liittyy itsenäisyyden katuun. Ja nyt täältä yritän kaivaa sitä. Aseman tunneliin. Eli siihen kohtaan, missä rautatie menee yli ja bussit tällä hetkellä menevät. Silloin alitse, kuinka paljon aseman tunnelin syvennys ja putkien siirto itsenäisyyden kadulla maksaa, kuinka hyvin infrastruktuurin muutos on huomioitu kustannuksissa. Varmaankin tähän kaupunkiin ottaa kantaa. Joo, no mä voin siihen, täällähän on tässä yleissuunnitelmassa lueteltu ihan kaduittain niin nämä kustannukset, eli se tunneli on siellä itsenäisyyden kadun kustannusarviossa sitten mukana. 7,4 miljoonaa tämä itsenäisyyden kadun investointikustannus. Tässähän on nyt esitetty niin, että raitiotie kulkee siellä asematunnelissa niin eteläisestä suuaukosta. Ja siinä on pyritty siihen, että tämä muu ajoneuvoliikenne ei ajaudu sinne Hämeenkadulle. Ja myös se, että se raitiovaunu edellyttää tämän asematunnelin alikulkukorkeuden kasvattamista, niin sitä ei tarvitse välttämättä niin kuin molemmissa aukoissa tehdä, että riittää vaan sitten nämä raitiotien aukossa. Itsenäisyyden katu on yksi suurimpia kunnallisteknistä siirtokohteita, eli siellä on kyllä hyvin paljon sitä kunnallistekniikkaa siellä kadun alla, jotka on tarkoitus sitten siirtää kanssa. Selvä. Kukaan ei halua tähän vastata enempää. Niitä yleensä kysymyksiä. Oli ainakin 2-3, jotka jäivät odottamaan kysymystä. Sieltä aloitetaan. No, Eskiseltä kysyisin ainakin 4 tai 5 kertaa teit sillä tunnelin puolesta. Ja kannatit tunnelin juuri sellaisella argumentilla, että nyt vastassa ratifikas. Ja kerroit, että tämä on ideologisesti valmisteltu tämä raitiotien selvitys 10 vuoden ajan. Ja siellä on ihan samat selvittäjät, on VTT:tä, TTY:tä ja Suomen parhaita väyläkonsultteja. Nyt näyttää siltä, että kauppakamarissa ideologisesti vastustaa kiskoliikennettä. Samat selvittäjät, mutta tunnelissa ne kelpasivat teille. Miksi ne tässä kelpaa ne samat selvittäjät ja samat metodit? Sama tallimalli on käytetty matkustajaennusteissa, aivan täysin samanlaisia rakennuskustannusmenetelmiä, millä lasketaan on täytetty. Miksi näin? Olin liikenneosan yleiskaavan osallisryhmässä jäsenenä 2003-2006. Ja silloin olin niin kuin tosi syvällä näissä liikenneasioissa ja ehkä sitä kautta mulle muodostui semmoinen selkeä kuva siitä, että mistä siinä on oikein kysymys. Ja tässä hankkeessa meidät on pidetty aika sivussa tässä raitiotie hommassa jostain syystä. No, se on toinen asia, mutta tähän ideologiaan vielä, niin
Raitiotin ja Tikaratikan silloin noin 10 vuotta sitten. Ja silloin kaupunginjohtaja hän sanoi, että jos se korostuu tämä ideologia just hyvin voimakkaasti, että tehdään sitten vaikka henkilöautoliikenne niin vaikeaksi, että se loppuu tässä kaupungissa, kun Tikaratiotia tulee. Hän sanoi suurin piirtein näillä sanoilla Fabriikin auditoriossa tämän asian, ja siitä lähtien tämä on niin kuin näyttänyt hyvin samanlaisen. Mä jatkan vielä tuohon, niin että missä se virhe on tuolla VTT, TT ja sitten nämä väyläsuunnittelijat, niin väittääkö kauppakamari, että siellä on ideologista yritetty tehdä muutamassa jotenkin eri lailla kuin kunnissa on tehty, että onko se jotain virheitä saavutettu, ja tämä Rantasen ratikka, niin se oli ihan eri suunnitelma, että nyt on kehittynyt siitä, ja tämä ei mene autojen seassa, tämä on 75% omilla väylillä, eli tämä tulee myös auttamaan sitä autoilla lisätulon väylillä. Ainoa paikka, missä se on autoilla, saattaa poistaa Hämeenkatu, mutta jopa sielläkin voisi olla mahdollista säilyttää autot, jos näin halutaan, että se on tulossa autottamaan sitä tapauksessa, vaikka ratikka ei tulisi ole. Mikä oli kysymys? Niin, että missä se virhe nyt on siitä, että sanoit, että tässä on niin ideologia, että te ette usko näihin selvityksiin, mutta kunnelliset te uskotte näihin samoihin tahoihin, niin missä kohtaa tässä selvityksessä te ette usko näihin, että onko siellä selvästi osoitettavissa virhe, onko jossakin laskussa virhe vai missä kohtaa virhe? No jos ihan oikeasti ruvetaan menemään tai kohta kohdalla, että esimerkiksi tätä äskeistä miljoona lukua, mitä tässä puhuttiin, niin oikeassa elämässä puhutaan ihan erilaista luvusta. Jos jokainen, joka vähänkin osaa laskea ja ymmärtää, rakentamisen päälle, rakentamisen kustannuksen päälle, niin tämähän on täysin arvio tämä 7 miljoonaa. Niin, meillä on toteutuneita kustannuksia osa Helsingistä, ja hän löytyy Helsingin rakennusvirastosta näin, että uskoiko se niinku toteutuneisiin kustannuksiin vai? Että ei me ole pelkästään selvitysten varassa, meillä on olemassa toivottavasti uusia selvitysten. Jos sä annat mun vastata väliin, mä tiedän, että sulla on kova ideologia ja halutaan. Mulla on mikään ideologia, mä kysyn, että miksi teillä on ideologia? Ei. Mä sanoin, että tämän hankkeen valmistelussa ja tätä laskelmaa, niin tai tätä selvityksiä, niin tähän saadaan näyttää niin kannattavaksi kuin valmistelijat haluaa. Maankäytöllä ja kaavoituksella voidaan näitä hyötykustannuksia muutella ihan sen suuntaan kuin halutaan. Ja kaupungilla on kaavoitusmonopoli ja se voi käyttää näitä maankäytöllisiä kertoimia just niin kuin se haluaa. Ja tämä oli se mun argumentti tässä kohtaa näissä, jos sä viittaat tähän mun puheenvuoroisen alussa. Sopiko, että Antero alku vastaa tässä vaiheessa, hän oli käsitellyt. No joo, Tuomisella myös oli. Joo, mä oon tähän yhteen asiaan, kun sä mainitsit tämän että haitataan autoilua. Niin haitataan autoilua? Sä sanoit, että joku oli esittänyt, että haitataan autoilua. Niin, että tehdään vaikka. Tähän asiaan vaan, että siis tietysti voi sanoa, että on autoilun haittaamista, jos perustetaan. Niin se on mun kommentti, vaan se ideologiasta esimerkki. Joo, mutta mä vaan haluan vastaa tähän asiaan, että siis voidaan sanoa, että on autoilun haittaamista, kun tehdään kävelykeskusta esimerkiksi kaupunkiin. Mutta nyt on kuitenkin, siis kävelykeskusta on Euroopassa tehty noin 30 vuotta kymmeniin tai satoihin kaupunkiin. Siis myöskin semmoisiin kaupunkiin, jotka eivät ole raitietiä kaupunkia. Tai jotka on huomattavasti pienempiä kaupunkia kuin Tampereen ylipäätänsä. Ja näitä kävelykeskustelujahan on tehty sen tähden, että on haluttu niin kuin palauttaa sen kaupunkikeskustan kaupallinen menestyminen. Ja näin on aina tapahtunut. Eli siellä on niin kuin saatu ihmiset takaisin sinne kaupunkikeskustoihin, kun niistä on tehty kävelykeskustoja. Silloinhan sinne ei voida päästä autoja niihin keskustoihin. No me voidaan nyt sitten miettiä sitä, että onko se sitten autoilun haittaamista vai mitä se on, mutta toisaalta sekin täytyy sanoa, että hyvin monissa näissä Keski-Euroopan kävelykeskustahankkeissa, niin olennainen osa sitä keskustahanketta on ollut sen kaupunkikeskustan pysäköintijärjestelyjen kehittäminen tai muuttaminen tavalla tai toisella. Ja Tampereellahan on nyt jo tehty varsin mittavia pysäköintijärjestelmän muutoksia kaupunkikeskustassa, että niin kuin sitä puolta on kehitetty täällä jo, että täällä on niin kuin hyvät edellytykset mennä siihen kävelykeskustan ratkaisuun. Mutta siis se on tietysti niin kuin se on ihan selvä arvovalinta, että halutaanko joku katualue niin kuin
varata, että sinne ei tule autoja, vaan se rauhoitetaan auto, että se on kävelyaluetta, jossa ihmiset viihtyy ja kävelee näitä ikkunoiden ohi ja näkee siellä jotain kivaa ja poikkeaa kahviloissa ja poikkeaa ostoksia miestä. Ja tota, se on niinku arvovalinta, joka tekee siellä jossain, ketkä tekee arvovalintoja, niin he tekee se arvovalinta sitten. Ja tota, sitten tietysti silläkin asialla on niinku varjopuoli. Mä voin kaksi esimerkkiä kertoa sellaisesta. Eli Strasbourg on tietysti kuuluisa kaupunki Euroopan unionin tähden, mutta Strasbourg on myös yksi kuuluisa kaupunki siitä, että se on ensimmäisiä ranskalaisia kaupunkeja, joissa niin kuin tehtiin tämmöinen radikaali keskustauudistus sillä tavalla, että siellä päätettiin, että autot pannaan pois keskustasta. Tosin niille tehtiin suuri parkkihalli sinne keskustorin alle, mutta haluttiin niin kuin panna autot pois keskustasta. Ja sitä haluttiin lyylittää sitä asiaa sillä, että sinne tehtiin ratikka, joka menee sen keskustan lävitse. Ja tota, sit saatte itse päättää, että menisi kaikki hyvin vai huonosti. Nykyään siellä on sellainen tilanne, että keskustan yrittäjät napisee sitä ratkaisua. Miksi? Sen tähden, että keskustan liiketulojen vuokrat on niin kalliita, että tuota noin, niin monet sanoo, että meillä ei ole enää varaa niihin. Mutta se, että keskustan liiketilat ovat niin kalliita, sehän johtuu siitä, että ne on niin haluttuja ja siellä yritykset menestyy niin hyvin, että jotkut on sitä mieltä, että me ei menestytä tarpeeksi, kun nämä maksaa liikaa. Sitten toinen esimerkki on Karlsruhen kaupunki eteläisestä Saksasta aika läheltä Strasbourgia. Siellä tehtiin kans niin kuin parisenkymmentä vuotta sitten tämmöinen raitiokävelykaturatkaisu. No nyt siellä on tehty sitten sellainen ratkaisu, että joo, että nyt se raitiotie siirretään sieltä Kaisestrassalta, se siirretään niin kuin viereiselle kadulle ja sitten Kaisestrassan alle tehdään vielä toinen raitiotie. Miksi näin? No kun siellä tuli liikaa ihmisiä sinne kadulle, niin ei siellä ollut tilaa enää. Eli niin kuin, tätä on käytännön kokemukset siitä, kun tehdään tämmöisiä kävelykeskustoja, joissa liikkeet menestyy, niin ne menestyy liian hyvin ja sitten tulee niin kuin tämmöisiä positiivisia ongelmia. Siellä oli Tuomisella käsi pystyssä. Joo, nostan tähän kustannusarvioon, että onko se arvaus, niin en mä niin kyllä sanoisi, että meillä on Rampo ja VST, jotka ovat tänä vuonna suurimpia toimistoja Suomessa, niin tehneet tämän kustannusarvioon. Meillä on yleissuunnitelma, eli tässä on vielä epätarkkuutta niin lopullisiin kustannuksiin, ja sen takia tässä on 15% riskivaraus, eli 30 miljoonaa on laitettu sen laskennallisen kustannusarvion päälle. Mutta tuo autoilun haittaaminen, niin oikeastaan tässä kehitetään niin liikennejärjestelmää ja kokonaisuutta, ja oikeastaan tämä niin kytkeytyy kyllä tähän tunneliin ja maanalaisen pysäköintiin ja Hämpin parkkiin. Esimerkiksi tämä Hämpin parkki, niin se on aivan upea pysäköintilaitos kyllä Tampereella, että siellä voit jättää leveeseen parkkiin autonsa ja nousta hissillä aivan keskustaan Suomen Pankin aukiolle. Se on kyllä, toivottavasti se löydetään. Mutta oikeastaan tämä kaupungin koko on semmoinen, kun kaupunki kasvaa, niin oikeastaan joukkoliikenteen merkitys aina vaan niin sen liikennejärjestelmässä korostuu enemmän. Ja Tampere on kyllä niin semmoinen vaankieli asemassa, että nyt auttaa niin kuin, ehkä pitäisi niin joukkoliikenteessä ottaa ihan uusi askel eteenpäin ja panostaa niin siihenkin puoleen enemmän. Näin, kiitos näistä vastauksista. Seuraava kysymys. Siitä. Joo, se liittyy, että voisi jättää tätä ehkä myöhemmäksi, mutta liittyy tähän teemaan niin hyvin. Eli tästähän on tehty hankearviointi, jossa arvioidaan hankkeen yhteiskuntataloudellinen kannattavuus ja muut vaikutukset. Ja sehän tehdään kaikista valtiotuloimman arvioissa valitusta hankkeesta. Eli tässäkin on sitten sovellettu liikennevirasto rata-investointia hankearviointia, että mitä tähän parhaiten vastaa. Ja voi liittää vähän sellaista taustaa, että olen tehnyt näitä rata-investoja hankearviointia jonkun verran itsekin ollut kehittämässä ja kommentoissa tätä ohjetta. Niin sen takia sitten kysyisin vielä muutaman asian. Ehkäpä Tuominen on osa tässä paras vastaavan. Eli tässähän on kuvattu niin sanottu vertailuvaihtoehto, ja näitä hankevaihtoehtoja verrataan. Eli onko tämä vertailuvaihtoehto ja toisaalta hankevaihtoehdot ja toisaalta sitten nämä kustannus- ja hyötyerät. Onko ne nyt kuvattu tässä yleissuunnitelmassa kattavasti ja asianmukaisesti? Eli että pääsisi tätä keskustelussa vähän eteenpäin, mikä on teidän näkemys tästä. Ja sitten toinen, onko hankkeella hankearvioinnissa kuvattujen lisäksi olemassa vielä joitakin sellaisia hyötyjä, joita tässä hankearvioinnissa ei ole arvioitu vaikutuksia syystä tai toisesta?
on tosiaan sitä ratahankkeiden arviointiohjetta käytettiin, ja se, sen takia, koska tässä on, on se valtion 30% kustannusosuus, lupaus ja tavoite kaupunka se saada, niin sen takia sitä, sitä valtion ohjetta on, on käytetty, ja siitä on saatu oma, oma hyötykustannuslaskelma. Tuossa raportissa on sitten niin kuin kaupungin talouden kannalta hyötykustannuslaskelma, ja siellä oli esimerkiksi tämä tiivistysrakentaminen ja sitten kaupungin maaomaisuuden arvon nousu, niin ne nostaa se hyötykustannusarvo aika laillakin moninkertaiseksi, mutta niitä ei ole tässä liikennevirastolaskelmassa mukana. Mutta onko se, että tuota, liikennevirastollakin on, on tarkoitus kyllä tällaisiin liikennejärjestelmän hankkeisiin tehdä oma arviointiohje, eli, eli semmoinen on tulossa, ja nyt, nyt se, niin se ratahankkeiden arviointiohje ei, ei ehkä ole kaikkein, kaikkein tota, niin kuin järkevin, että se on ehkä enemmän semmoisen, että tehdään rata jostain johonkin, ja tässä kuitenkin koko, koko kaupunkiseutua myllätään, ja sen tulevaisuuteen vaikutetaan. Mut, mutta tosiaan nämä, siellä on monia hyötyeriä, joita ei ole otettu mukaan tähän hyötykustannuslaskelmaan. Eli voidaanko siis sanoa jopa, että nämä hyödyt on tässä arvioitu jopa alakanttiin kautta konservatiivisesti tässä, mitä yleissuunnitelmissa on esittää? No, no se voi olla 2-4 tämä hyötykustannusarvokin, jos otetaan nämä kaikki arvioidut hyödyt. Tietysti ne on aika spekulatiivisia esittää väylärakentamisen hyötyä, että se voi arvio on 105-405 miljoonaa, että ei se ihan niin tarkkaakaan ole, että se riippuu tietysti niitä alueiden rakennettavuudesta. Mutta oikeastaan sellainenkin tässä on, että tuo, mehän oltaisiin voitu poistaa tästä, oikeastaan näistä kaikista hankevaihtoehdosta, niin se 0+ investointi. Eli oikeastaan se on joka tapauksessa tehtävä asia, tämä 0+ ja plussijärjestelmän kehittäminen. Sitä ei kaikkien näiden vaihtoehtojen. Selvä, toivottavasti tuo vastaus tyydytti. Sija oli varmaan, nyt on käsi pystyssä, mutta siitä pikkusen oikein oli aikaisemmin käsi pystyssä, niin ottaa sijalle kysymys. Tuossa puhuttiin Tampereen keskustan liikepaikoista ja niiden korkeista vuokrista. Kun puhutaan yleisellä tasolla, niin näinhän se on, mutta sitten pitää mennä vähän alemmalle tasolle ja ottaa huomioon se, että minkälaista liiketilaa siellä on. Ravintolan myyntikaatio on 20-30%. Alkoholin myyntikaatio on vieläkin enemmän. Ja sitten taas ruokaravintolassa se putoo. Mutta kun mennään päivittäistä varakauppaa, niin puhutaan 2-3% myyntikaatteista. Ja jos on paljon tilaa vielä tavaraa, myydään, myyntikaatio on hieman parempi, mutta sitten sinne täytyy päästä jo jollain kulkuvälineellä sinne kauppaan, kaupan viereen. Eli tämä ei ole niin yksinkertaista, ja kysynkin, että mitenkä näissä suunnitelmissa on otettu huomioon se, että halutaanko keskustassa, että siellä on rautakauppoja, esimerkiksi porinkoneliikkeitä ja tämän tyyppisiä myymälöitä, vai pelkästään sitten niitä ravintoloita ja kaljakippoloita ja vastaavia. Teatterit ja muut on sitten asia erikseen, toimii hyvin pitkälle yhteiskunnan tuella. Eli keskustan elävöittäminen, niin se ei välttämättä ole sitten liike-elämän elävöittämistä, mutta kuin pienen suppeen osan liike-elämän elävöittämisestä. Eskeisellä taas vain ensimmäisenä käsipystyssä. Tässä tuli hyviä puheenvuoroja aikaisemmin tästä kävelykeskustasta. Mehän esitettiin teillä vuosi sitten Hämeenkadun rauhoittamista täysin autoilta ja busseilta, ja rakennetaan siihen osaan Kosteen ja Rautatiesalon väliin selkeä kävelykeskusta jollain aikavälillä. Sai 20% oli, en osaa sanoa, 40% oli täysin vastaan, 40% kannatti asiaa. Nämä aika monta semmoista katuraitiotien kannattajaa oli, vastusti sitä jyrkästi. Se oli mielenkiintoista. Eli se on meidän kanta tähän kävelykeskusta-asiaan ihan selkeästi kyllä, koska nykyinen, mä tuun tähän kaupan rakenneasiaan, niin nykyisin kun näitä kävelykatoja laitetaan sinne ja tänne, niin tämä sun mainitsema arvonnousu tulee sinne kävelykadulle, mutta se, ne reuna-alueet sen ympärillä, siellä on selkeä vuokratason lasku.
Ja tämä on ollut meidän keskustan niin kuin kehittymisen kannalta ongelma. Et meillä ei ole selkeää kuvaa siitä, että miten me halutaan keskustaa. Ja toinen asia, mitä me ollaan myös esitetty tässä nyt viimeisen puolen vuoden aikana sitä, että olisiko mahdollista, että tämä bussiliikennettä jaettaisiin pikkusen Hämeenkadun ulkopuolelle sitten, kun ne bussit kulkee keskustaan läpi älyliikennebusseilla ei koeta ongelmaksi, mutta henkilöautolla se koetaan ongelmaksi. Eli me saataisiin niitä asiakasvirtoja vähän tasaisemmin sinne keskustaan hyödyntää sitä kauppaa. Mutta eli kaupan rakenne on isossa murroksessa. Välttämättä näitä isoja esineitä enää kanneta sieltä kaupasta kotiin, vaan niistä tulee enemmän showroom-tyyppisiä, niin siinä mielessä tämmöinen kävelykeskusta-ajattelu olisi ihan hyvä asia. Verkkokauppa tulee vahvasti. Se että tämä suuntaus vaan on kyllä sitten, että keskusta tulee hyvin paljon tämmöiset niin viihdepainotteiseksi. Että se tässä on sitten edessä, jos me mennään, tai jos se kun takaisin tapahtuu nyt jo, niin sille mitään voidaan. Se, mikä meillä on oikeastaan liikepaikka-ongelma keskustassa, että, jonka näette, niin Tampereelle ei ole mitään isoja kansainvälisiä siis näitä vähän premium-luokan muotiketjuja. Niitä on vaikea Tampereelle saada, koska ei ole niin hyviä kauppapaikkoja tai liikehuoneistoja. Selvä. Kiitos vastauksesta. Ei varmaan muilla sitten ole selkeästi. No, hyvin lyhyesti. Joo, se on muilla vaan tästä, kun kysyit tätä tilaa kauppoja tämmöisiä, niin kuin mainitsit, niin kyllähän se on ihan niin kuin tämmöinen kaupunkitalouden teoriastakin löytyvä ilmiö, että se on aivan selvää, että kun niin kuin kaupunkitilan, siis tilan houkuttelevuus kasvaa kohti kaupungin keskustaa ja se tarkoittaa sitten sitä, että sen vuokra-arvo aina nousee. Kyllä se johtaa välttämättä myöskin siihen, että totta kai silloin niin kuin sinne keskustaan keskittyy sellaiset toiminnat, joissa niin kuin vuokranmaksukyky on kaikki suurin. Että betonisäkki ei kannata varmaan myydä kyllä Hämeenkadulla koskaan, että jos kannattaisi, niin eiköhän Sokkari ja Stockmankin niitä möisi, mutta todennäköisesti ei kannata. Aivan. Selvä, varmaankin se kysymys käsitelty. Sieltä seuraava harmaapaitainen mies on. Joo. Mun kokemukseni on se, että mä oon ennen Tampereelle muuttua, mä autoilin Nokialta Tampereen kantakaupungille 6 vuotta. Niin täällä puhuttiin autoilun vaikeuttamisesta. Niin jos mä nyt oikein ymmärsin, niin raitiotien vaihtoehtona on se, että tuodaan tuohon ruuhkatuntiin 50 bussia lisää. Niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että pitää ajaa jotain Ratinansiltaa ja Satakunnan katua. Eikö tämä nyt ihan oikeasti hankalaita autoilua, koska muistaakseni on ajanut 5 kertaa Hämeenkadun läpi koko siinä aikana, kun autoilin Tampereelle. Se on ollut niin paljon busseja, että se ei ole kovin miellyttävä katu ajaa, jos unohdetaan myös se pinnoite. Aina kiertän sopivasti jonnekin jotain muita reittejä keskustassa. Kenelle? Oliko tarkalleen osoitettu johtuvalle? Kuka ensimmäisenä nappaa kokee, että on oma asiansa? No olkoon. Niin, no siis joo, ja liikennesuunnittelun näkökulmasta asia on juuri niin kuin sä sanoit, että sillä, että me nostetaan jollain ratkaisulla sen kaistan kapasiteettia, niin sehän myöskin tarkoittaa silloin sitä, että sieltä kaistasta jää enemmän kapasiteettia henkilöautoille. Mitä suurempi yksikkö, niin siinä kuljetetaan ihmisiä yhdessä yksikössä, niin silloin metriä jää niin kuin sitä kaistasta henkilöautoa varten. Tämä on niin kuin fakta. Mikä sen kapasiteettimuutoksen merkitys niin kuin liikenteen kokonaisuudelle, niin se on aika marginaalista. Et siis, jos me otetaan yksi bussi pois, ja mä en nyt ihan tarkkaan tiedä, mikä Tampereella on keskimääräinen bussin niin kuin henkilömäärä tuossa Hämeenkadulla. Jos ruuhka-aikana olen katsonut niitä, niin sanoisin, että ainakin siellä on 25 ihmistä per bussi. Ainakin. Niin, jos me otetaan yksi bussi pois, me otetaan 25 ihmistä pois. Mutta sen yhden bussin tilalle tulee 2 tai 3 henkilöautoa, joka on keskimäärin alle 3 tai alle 4
ihmistä. Et ei se, niinku, se henkilöautoilun lisäys sen bussin poisottamisella, niin se ei niinku, kauheasti vaikuta siihen henkilömäärään, mutta sitten totta kai jokaisen bussin tilalle tulee tota, lisää autoja, tai sitten jos niitä lisätään, niin jokaisen bussin kohdalla pitää 2-3 autoa ottaa pois. Että näin se vaikuttaa. Selvä, oliko muilla panelisteilla tähän? Eikö siis, mä vaan siinä mielessä, että tota, nämä niinku vertaukset, teoriat näihin tota, henkilöautojuttuihin, joo, kyllä, mutta tota, en mä henkilöautolla mene sinne Hämeenkadulle, niin tämä edelleenkin, että mä valitsin sen reitin. Niinku. Tämä on hyvä läntinen ohikulkutaja, hyvä esimerkki siitä, että tota, et kuinka paljon tota, ihmiset siirsi tota, ajamaan pikkusen pitempää matkaa, kun tuli hyvä vetävä väylä. Ja se näkyy tietysti kohta sekin väylä on ruuhkalla. Selvä. Oliko siellä Tekralakkisella vielä kysymys? Että no, olet aika pitkä joutunut odottaa. Ei kysymys ensin, mutta tuli niin hyvään väliin tämä toinen, että tota, 70% tämä ratikka ei mene autotiellä. Tämä tarkoittaa, että herran on valtaväylässä hyvin vetävillä, se ei mene. Ja keskustassa, kun he liikenne ei muutenkaan perä, siellä se ratikka vetää liikenteen seassa. Niin eikö se päinvastoin niin jumita kaikkea muuta autoilua? Me ei saa muutenkaan mahdu autoilua. Tuominen sitten. Joo, eli tähän on suunniteltu, että 76% tästä raitiotien reitistöstä mennään erillään muusta ajoneuvoliikenteestä. Ja sen päälle on vielä tämä Hämeenkatu. Ja kyllä siinä Hämeenkadussa on lähtökohta ollut, että se on niin joukkoliikenteen ja jalankulun katu, jossa sitten autoliikenne on lähinnä huoltoliikennettä ja taksit ja tämän tyyppistä liikennettä. Ja siellä tota, ostaan tämä tunneli ja ratapihan katu. Tässä nostaa niin Tampereen keskustassa tämä ratapihan katu, joka on etelä-pohjoissuuntaan, niin tulee sen radan varteen. Niin se aika lailla tulee vaikuttaa tuohon keskustan ajoneuvoliikenteeseen. Ja se kytkeytyy suoraan siihen rantaväylän tunneliin ja rantaväylään. Ja näiden myötä tämä liikennemäärät vähenee varsinkin Sammon kadulla, Itsensäinen kadulla ja Pirkan kadulla. Ja Sammon katu ja Teskontie ja Itsensäinen katu on esitetty niin, että se menee raitiotie erillään muusta ajoneuvoliikenteestä, niin se ei ole siellä samoilla kaistoilla. Ja muun muassa Teiskontiellä säilyy ostaan kaistamäärä ihan nykyisellään. Selvä. Siellä nousee käsi kovasti. Joo, tässä on puhuttu kovasti autoista ja joukkoliikenteestä, mutta yksi liikennemuoto, mikä on Tampereella, joka kaupungissa on palkinnoinen, en tiedä kyllä minkä takia, unohtu tässä kokonaan pois. Ja on unohtunut myös tuosta ratikaselvityksestä mun nähdäkseni aikas päälle, eli kaksipyöräinen lihasvoimalla vaikka sähköavusteiden polkupyörän liikenne. Niin pyöräparkkien osalta, niitä jonkun verran tuossa ratikkareitin varrelle on merkattu. Mutta sitten keskustan polkupyöräliikenne, joka on kasvamassa koko ajan, ja myös työmatkaliikenne, niin sen osuus ja tulevaisuus, niin miten panelistit näkee sen Tampereella. Esimerkiksi meidän emäntä käy ympäri vuoden, oli sitten 5 senttiä räntää satanut, tai 25 pakasta ei haittaa pukeutumiskysymys, käy Härmälässä Siteriassa töissä. Eli näin, Tuominen. Joo, no tämä pyöräpysäköinti, niin sitä tosiaan oli tuota kuntalaiskyselyssä ja sen perusteella on niitä näille pysäkeille esitetty. Ja ne sisältyy tähän pysäkkien kustannusarvioihin, nämä pyöräpysäköintijärjestelyt. Tässähän on tähän raitiotien yleissuunnitelmassa, niin erillään on se Hämeenkadun yleissuunnitelma. Ja se todennäköisesti ensi viikolla tulee julkisuuteen luonnos siitä. Ja siellä on sitten omat ratkaisunsa, niin kuin Hämeenkadun pyöräilyyn ja pyöräpysäköintiin. Selvä. Se varmaan siitä. Semmoinen kommentti tähän, niin kuin tässä liikenneosayleiskaavassa silloin osallistujimme oli hyvin laajapohjainen. Se on 2000-luvun alkupuolella ja siellä linjattiin yhteisesti tämän osallisryhmän suulla määrättyjä asioita ja yksi oli nämä, silloin puhuttiin kävelypainotteisesta kadusta ja toisaalta niin kuin tämän kevyen liikenteen väylästön rakentamisesta, johon kuuluu tämä polkupyöräreitistön rakentaminen ja täytyy vaan valitettavasti todeta, että ne asiat, mitä silloin sovittiin, nyt sanon tällä niin elinkeinoelämän ja politiikan ja oikeastaan kaupungin kanssa, niin
Ne unohdettiin yhdessä vaiheessa, siinä vaiheessa kun ruvettiin nyt entistä enemmän ajaa tätä, silloin tätä pikaratikka-asiaa. Se pikaratikka-puolue, niin mun mielestä ajoi myös meidän TKL-palvelutasoa alaspäin. Ja vaan väkisin niin kuin, näitä määrättyjä asioita ajamalla ollaan viety eteen. Et siinä mielessä tämä ideologinen asia tullut mua vastaan hyvin, hyvin monissa kohtaan näissä valmisteluissa. Et, ihan vain nyanssina tästä Hämeenkatu asiasta, kun näistä konsulteista oli kysymys, niin siellä konsultit oli, kun työpajassa oltiin, oli unohtanut sen, että teidän katuraitiotien langat voivat kulkea siinä ylhäällä, kun pelastuslaitoksen pitää saada noin nosturiautot siirtää, että ne ei voi muuten toimia. Vaan tämmöinen konsulteista, niillekin oli maksettu, että tämä on hyvin, mutta ei ne vaan ollut kupsulavannut tuommoista pientä asiaa. Kaikki on se polkupyöräkonsultteja, kun senkin vielä paljastui, kun kysyttiin, että kuinka moni tästä kulkee polkupyörällä, niin 7-15 kätensä ylös, niin se oli se valmistelu kato, että minkä takia täällä ei yhtään niin kuin aiheutunut velinkin alla. Näin. Sieltä ihan perältä seuraava kysymys. Joo, Mediapolis on mielenkiintoinen paikka ja varmaan sinne kehittyy noin paljon työpaikkoja, kun mainitsit. Ei kuitenkaan ratikalla, niin ei me niitä kaikkia mielenkiintoisia kohteita haeta. Ihan Mediapoliksen nurkalla on bussipysäkit ja uskoisin niin, että sinne saadaan kyllä aika nopealla päätöksillä lisääkin tarjontaa, jos se alue kasvaa. Siellä on nyt ihan semmoinen tamperelaisella mittapuulla niin erinomainen tarjonta tällä hetkellä. Aina voidaan parantaa, jos käyttäjiä. Siinähän menee lähijunaliikenne menisi ihan kato vierestä, että pääsisi vaikka, mä pääsisin Kangasalta, tai vaikka pääsisi Kangasalta katsottaa lähijunalla tänne Mediapoliksi. Kangasalta menee vähän ohkaisesti, mutta ei se ole tehtävää, vaan itse Kangasalta kotoisin, niin se menee vähän siellä päällä. Tiedätte muuten, minkä takia, junat kulkee Suomessa niin harvakseltaan. Meidän turvallisuusohjausjärjestelmä on niin vanhanaikainen, sitä ei voi uusia, sen takia meillä on niin isot turvavälit. Tämä on tätä teknologia digi-Suomen. Tämä on ratahallinnon keskuksen ihan niin kuin asiantuntijan niin kuin sanomulla. Ei ole vakavasti. Uskotaan. Että TTY-läiset ruvekaas kehittämään järjestelmiä. Selvä. Joo, ainakin mä pohdin vielä että miksei Espanjan ideologisesti vastustaa. Haluan kieltää kiskoliikenteen tamperilaista, kun mä kannatan taas sitä, että niin ihmisillä on vapaus valita, että sillä on auton, bussin, laivan, lentokoneen, kaupunkiraiden liikenteen, junan. Ja kaikilla on niitä aikansa ja paikkansa, että se on erityyppisiä väyliä ja erityyppisiä olosuhteita ja kohteita ja näin. Ja sanotaan, että te olette kyselleet useamman kerran, ja tämä ei ole sitten noussut teidän jäsenistössä, niin 7 parhaan joukkoon. Ja mä mietinkin sitä, että nyt kun mä itse olen paljon jutellut yrittäjiä ja tällaisten kanssa, että he eivät tiedä, mistä tässä on kysymys. Että moni kuvittelee, että tämä on joku tämmöinen Tallinnan vanha raitiovaunu, mikä liikkuu kokonaan autojen seassa ja estää autoilua. Toiset puhuvat, että tulee pendolino Hämeenkadulle. Oletteko koskaan kysynyt heitä, että ymmärrättekö te, mistä tässä on kysymys? Että puhutaan tämmöisestä Helsingin metron kaltaisesta järjestelmästä, joka ei ole ihan täysin metro, mutta metrokin menee siellä maanpinnalla, Vuosaaren hyisillä, merisilloilla,
missä varmasti painaa tuuli ja lumi, ne toimii hemmetin hyvin, se on aina ajoissa. Ja tänne ihan samalla laittaa autojen tätä toista edistää autoilua, ja kun vaihtoehtona on se, että heitetään sinne 5-60 bussia sinne autojen sekaan, että kun tämäkin on monella viittelee, että haittaa autolla, mutta ei vastoin, mä autoilen, kun mä itse olen ajanut jakeluautoa täällä Tampereella 10 vuotta, auto on muutenkin täällä, niin kyllä mä nyt niin kuin mieluummin otan ratikan, joka kulkee omalla väylällä 75%, kun 50 tuommoista maitotelettiä, mikä on kaadettu vaakatasoihin tuohon Hämeenkalueen lisää. Olette oikeasti niin selvittäneet kysymyksiä niitä edellytystä. Teidänhän pitäisi kysyä niitä Helsingistä, Bergenistä, siellä missä tämmöinen moderni, tai Helsingissä ei ole, mutta siellähän yrittäjät, niin heillä olisi kokemusta ja osaamista vastata tähän. Meidän yrittäjät tekee ulkomaan kauppaa ja yrittää kerätä tänne verorahoja, että tämä koko lysti saadaan maksettua. 7-8 miljardia vuodessa velkaannutaan ja katsoo Tampereen kaupungin taloustilannetta, niin voisi pikkusen herätä tähän todellisuuteen, että mistä tässä on kysymys. Meillä on ilmastotavoitteita tässä maassa ja luullaan, että ollaan jossain umpiossa, jopa EUn sisällä. Puhutaan niin jostain niin kuin vihreistä arvoista ja muista, niin ei näin eteenpäin. Mistä on vihreistä? Minäkin olen kaikkein muuta kuin vihreä, mutta ei mun vastata kysymykseen. Alku nostatte kädessä. No, joo, siis tähän aiheeseen voi sanoa sillä lailla, että siis Euroopassa on 80-luvun alusta lähtien tehty noin 80 uutta raitiotietä. Ja yleinen kokemus on semmoinen, että vastustus on ollut suurta ennen kuin se on saatu valmiiksi. Ja sitten kun on saatu valmiiksi ja sekä kaupunkilaiset asukkaat että paikalliset yrittäjät ja muut ovat niin kuin nähneet, että mistä oli kysymys, niin se heittää niin kuin kiikkulauta toisinpäin sitten se kannatus ja vastustus. Ja mä sanoisin sillä lailla, että varmaan niin kuin monessa Euroopan kaupungissa on ollut ihan fiksuja päättäjiä, koska huolimatta siitä, että niin kuin se kansanäänestysmielipide on ollut huono, niin on osattu kuitenkin tehdä oikeita päätöksiä, koska sitten kun ne ihmiset ja yritykset ovat nähneet, että mikä tämä oli ja mitä tästä tuli, niin sitten ne on päätyneet samalle kannalle kuin ne päättäjät, jotka päättivät tehdä sen niin kuin kaikista huolimatta. Että me käytiin Reinsin kaupungissa tämän ratikan valmistelun yhteydessä nyt tuossa viime joulun alla, ja oli jännä, kun ne siellä sitten esittelivät meille, että millä tavalla ratikka saatiin tänne ja mitä tapahtui, kun se tuli. Ja sitten sanoivat, he näytti kuvia sitten avajaisjuhlasta. He sanoivat, että joo, että täällä Reinsin keskustassa edellisen kerran on ollut näin paljon ihmisiä silloin, kun toisen maailmansodan jälkeen vapauduttiin saksalaisista. eli mutta mä sanoisin näin, että tämä on niin kuin hyvin inhimillistä, että jos on joku uusi asia, jos te ei tiedä. Yleensähän ihmiset vastustaa sellaista. Ihmiset haluaa takertua siihen vanhaan ja turvalliseen, koska sen he ainakin tietää, mitä se on. Vaikka se olisi kuin huono juttu, niin me ainakin tiedetään, että tämä on näin huono juttu, eikä meidän tarvitse pelätä, että on joku uusi vielä huonompi juttu. Että tämä on niin kuin ymmärrettävää, mutta esimerkiksi nyt jos niin kuin haluaa Suomessa vaikka kysyä, että mitä mieltä liike-elämä on siitä, että on laittomia kävelyä, mutta puolestaan mitä on Helsingin. Siellä on aika monta liikettä ja liikkeitä ja ryhtyä, jotka käydä kysymyksessä, että vastasitteko tämän siihen, mitä tämä oli ennen. Ja sitten on hyvä esimerkki semmoinen, että siellä tehtiin iso remontti muutama vuosi sitten, kun alettaisiin kadulla ja oli muutama vuotta päästyä. Ne oli niin kuin hätää käyttöön, että tämmöinen ja ilmoitti, että miksi meille tehtiin näin. Siitä tuli taas tyytyväisesti, tuli takaisin ja sanoi, että se valmiiksi, että sinne tehtiin katulämmitys silloin, että se on loppaa. Kannattaa
hyväksytään se, että joukkoliikenne maksaa. Ja nythän sitä ei ole tehty tässä kaupungissa. Se on mun mielestä ollut huono arvovalinta, joka on johtanut tähän nykyiseen tilanteeseen. Se, että ollaan selkeästi lähdetty siitä, että ei keskustassa tarvitse, päästä joka puolesta omalle. Tämä on erittäin hyviä ihmisiä. Lisäksi tämä on vanhalla, että kyllä se on, että autot kuuluu siinä. Nyt jätä. Keskustaa pitää päästä. Thank you.
toinen juttu on kokonaan, että kuinka usein ne esiintyy. Siis tulee semmoinen vika, että se jämähtää paikalle. Että se ei liiku sille, liiku mihinkään edes sen edellisen vuoden työtä. Sitä varten tässä tällä rataverkolla, niin siellä on, mutta kun tiheesti niitä oli, mutta siellä on tämmöisiä puolenvaihtovaihtoja. Eli siellä on niin kuin tilasto, että jos tuohon meni, tuohon jyvästi joku, niin sitten sen voi päästää toista lääritä. Tämä on niin se tekninen ratkaisu siihen asiaan, että miten niin kuin hoidetaan se, että jos näin tapahtuu. Mutta toisaalta niin kuin, raitioliikenteen tai raideliikenteen tekniikassa ja raideliikenteen kalussa lähdetään siitä, että näin ei tapahdu. Ja se tarkoittaa myös sitä, että niin valvontakalustus ja järjestelmät on kahdennettu tai jossain tapauksessa jopa kolminkertaistettu. Eli siellä niin kuin voi pimentyä jotain. Silti sitä päästään eteenpäin. Eli siihen niin kuin varaudutaan siihen asiaan, että tekniikka ei ole 100-prosenttista. Ja siitä tehdään vikatietoinen siitä itse vauhdista. Sitten tämä ratahan on myöskin vikatietoinen juuri tällä tavalla, että se on vahvuusrajan ohjelmassa niin kaikille, joita ilmättää. Mutta myöskin vauhdista tehdään vikatietoinen, koska se on, niin kuin, se on huono asiakaspalvelua, mutta se on myöskin hyvin kallista se, että joku vauhdi jää tiellä. Lähdetään vaan urakennesuunnittelu lähdetään siitä, että se ei jää sinne niin, vaan se pääsee omiin voimin sieltä pois. Ja häiriö muuhun liikenteelle on mahdollisimman vähän. Ihan nyt esimerkkinä, kun olin mukana ostamassa Helsinkiin uusia raitiovaunuja, niin meille asetettiin sellainen ehto sille raitiovaunulle, että sen vikasietoisuuden tulee olla sellainen, että sen suorituskyky vikatilanteessa on sama kuin mitä siis vaaditaan normaalisuorituskyky. Sanotaan vaikka, että jos siellä niin pimenee yhden telin moottori, niin se pystyy normaalin aikataulun mukaan kuitenkin ajaa pois se vikaturvaan sen tilalta. Että tästä niin kuin Petsissä lähdettiin tästä. Sä kysyit, mitä se olisi? Toinen oli. Teknisiä haasteita, että mitä on muut semmoisia tulee siinä oikeastaan tilanteella. Vielä kun mä äsken sen haluaisin semmoinen kysyä, että tehdään tällä pyöräkerrosta omattaa laakeri, se pitää kiinni sille. Sitä ei voi tapahtua. Tiedän, kun rautatieyhtiössä, kun siitä on monta suomessa. mä tiedän jotain sun rautatieyhtiössä käytännöistä myöskin. Siis en tarkoita nyt negatiivisessa mielessä, vaan mä tarkoitan siinä mielessä, että meillä niin kun rataverkolla ja junaliikenteessä tehty tällainen vikasijoittakin niin liikenteen vuodon kannalta, niin se on vähän toisenlaista kuin kaupunkiyhtiössä. Että jos me ajetaan nyt sanotaan keskimäärin, vaikka siis tiheen vuorovälihän Suomen rataverkolla on puoli, se on tiheyttä. Niin siellä voidaan niin kuin, salja enempi vipamahdollisuutta tai vipariskiä. Mutta esimerkiksi nyt tässä oli parisen vuotta sitten metrolla pääsi tapahtumaan sillä tavalla Helsingissä, että siellä siis joku vipa siellä tuli sillä tavalla, että tämmöinen säädöllinen laakeri, että pyöräkerta laakerille tsekkaus niin oli pettänyt. Ja siellä tässä tapahtui sellainen tilanne, että akselilaakeri meni semmoisen kuntoon, että siellä tuli muruja lähdissä. No onneksi kuitenkin niin se tsekkausjärjestelmä on semmoinen, että jos sieltä esimerkiksi oli jäänyt joku tsekki kohta pois, niin kuitenkin seuraavassa tsekkipisteessä niin havaittiin, että hei, tämä on nyt semmoinen laakeri, että tätä ei paranneta. Mutta se lähtökohta on niin sellainen, että tämmöinen muista, nyt mä en muista tarkkaan, mutta siis esimerkiksi raitiovaunun huolto-ohjelmassa pyöräkerta laakerit vaihdetaan niin älyttömän usein, että mun mielestä se on niin tyhjä. Mutta se on juuri sen tähden, että niin se alittaa kaikki laakerivalmistajan niin speksit siitä, että mikä se vikaisuus on. Koska se on niin kriittinen asia, että sitä ei saa kaikki tapahtua. Mutta okei, jos se tapahtuu, tai jostain muusta syystä, niin jos se jumittaa. Niin se käytäntö on silloin sellainen, että nostetaan se yksi peli ylös tai työtä. Ja se
teli alle painaa, saa kissat, niin pystytään työntämään sen vallon eteenpäin kuitenkin. Se tapahtuu tällainen. Siihen varmaan menee joku puoli tuntia, kun saadaan pois. Sen aikaan sitten ajetaan niin kuin poikkoliikennettä liikenne puolemaan tulee kautta. Ja sitä mukaan, kun se etenee se kuljetus, niin hoidetaan se asia. Tämä on suunniteltu juttu. Velkamarkka vastaan. Mä voisin välikommentoida tähän. Selvä, vielä hyvin lyhyesti. Tässä alkaa kellosikin hänen. Juu. Ja kun mulla on semmoista taustaa myös, että mä oon linja-autoa ajanut Helsingissä ja täällä Tampereella kesätöissä sen takavuosina, niin tuli mieleen, että tässä on miettinyt teknisiä tikoja, mutta mulla on linja-auton kanssa sattunut tässä muutaman kesän aikana. Kun nyt laitetaan pohtimaan oikeasti näiden vehkeiden luotettavuutta, niin no, oli toiminut tietysti niin, että ovet ja auki auto, eli kun mihinkään. No jarrut ei onneksi ole hävinnyt kertaakaan, mutta moottorista on polttoaineen letkuja. Automaattilaatikko on ajanut kesken matkan, mitäs muuta, yhdestä autosta tippu laturi kesken. Ei ollut jossain vasta tippunut laturi, kun olen ihmettelemään, että miksei tämä oikein pysy käynnissä tämä veri, vaikka kääntää kaikki pois päältä. Ja mitäs muuta, että käytännössä ottaa vielä tietysti tämä matkustusmukavuustekijä ja luotettavuus, niin kuin ratikkapuolella, kun tämä käyttövoima on kuitenkin sähkö, dieselin plus jonkun epämääräisen vaihteiston sijasta, niin kuitenkin tämä niin sekä matkustusmukavuus ja luotettavuus nimenomaan pitää Anterolta osin kysynyt järjestelmään kahden, että voisi tai kolme kertaista, niin sitä on kuitenkin aivan toista luokkaa kuin linja-autoliikenteessä. Ja tämäkin täytyy pitää mielessä, kun verrataan näitä kutsutaitoja. Kannattaa se katuraitoja. Voita saada vähän. Jos tulee vastaus, niin hyvin lyhyesti. Ei ole oikeastaan tähän mitään. Ajanto on jälleen. Sitten onko seuraava, oliko vielä? Ja. Joo, tuosta on puhuttu. Hän alussa oli Eskelinen mainitti tästä, että markkinat päättää sen, että kuinka paljon voidaan rakentaa tai kuinka paljon voidaan kaavoittaa. Vaikka voidaan kaavoittaa, mutta tietysti mitä rakennetaan, niin sen päättää markkinat. Niin mä olen itse asunut kuukautta. Taikka kuluttaja. No siis kuluttaja on se markkina. Se on nimenomaan se markkina. Mä olen itse asunut Helsingin kantakaupungilla kuukauden ja kaksi viikkoa Saksassa. Molemmissa tapauksissa hyvien lähipalveluiden äärellä tiheässä kaupunkirakenteessa. Niin Tampere ei enää tunnu heidän kokemusten jälkeen kauhean houkuttelevalta. Siinä oli kaikki palvelut ihan lyhyen, ajallisesti lyhyen matkan päässä. Tätä Helman asuun on noin. Tuossa nyt miten Tuulossa on, mutta ei se nyt ole vielä ihan semmoista kantakaupunkia. Kivijalka korttelia, missä mä haluaisin asua. Ja sanoisin, että hyvät lähipalvelut ja tiivis kaupunkirakenne on symbioosissa. Me ei voi elää ilman toisiaan, koska liikkeet tarvitsee asiakkaita. Ja sitten jos sulla on kauhean kiinteä asuinalue, niin se olisi kiva olla kyllä jotain palveluja, missä se vetovoiman pysyy yli. Jos rakennetaan raitiotie ja tehdään vaikka siitä Vielahdesta sellaista rantakaupunkia, mitä siitä oli suunniteltu, niin kyllä mä ainakin sinne on varmaan sijoittamassa omistusasuntoa. Vuorekseen en ole sijoittamassa penniäkään, vaikka tutut kiinteistövalittajat on tarjonnut, että ostaisin ostaisin keskelle mettää, vaikkakin tulee yksi ostari. Koska naimisissa on kyllä pieniä lapsia. En ole naimisissa, ei ole pieniä lapsia. Avioliitto tulee jälkipuuttuun monta kertaa. Avioliitto tulee, niin sillä varmaan loppuu 10 vuoden sisällä. Se on se tilastollinen todennäköisyys. No niin. Tuleeko hyvin vastaan? Ei, siis näin se on. Sen takia niin kuin mä haluaisin sitä meidän keskustaa vielä korkeammaksi ja vielä tiiviimmäksi. Että saataisiin oikeasti tänne keskustelua. Fakta on se, että asiakasmäärät on keskustassa hävinnyt tässä viimeisen 10 vuoden, anteeksi viimeisen 5 vuoden aikana on taloustilanteesta johtuen ja varsinkin, että tarvitaan niitä asukkaita myös keskustaa, Tampereen keskustaa erittäin paljon, että saadaan siitä entistä vetovoimaisempi keskustaa. Ja me tarvitaan tälle kaupunkiseudulle yksi selkeä keskusta. Jos sen keskustaa nähdään mitään mittavuuksia kunnassa lisää, niin mä väitän, että se ei enää kauhean mukava paikka. Niin se on se myös se, että keskustan alueiden niin menestyminen pitää olla mukavia. Jos mä joudun kuuntelemaan jatkuvaa
Kangasalle. Viedään ne sinne. Viedään ne sinne. Oliko se siinä? Siellä olisi perällä vielä. Thank you.
jänniä asioita tapahtunut tässä matkan varrella. Tämä on huono, siis Tampereen keskusta on erittäin hyvä huonosta suunnittelusta ja semmoisesta, että oltaisiin jossain kohtaa katsottu vähän pitemmin. Tässä on mielenkiintoinen katso, että mihin me tämä päätyy tämä katuraitiosio tässä äänestyksessä tässä niin arvovalinnoissa, että mitä tuli. Ja mä toivon, että se 90-200 auto oli jonkinlainen vitsi, koska on ihan sama kuin se, että pelastetaan 50 niin talo yleisölle, käydään kivittämässä ikkunoita. Toi on samanlainen. Mä ainakin henkilökohtaisesti yritän minimoida liikkumiseen sitoutuvat kulut, mitkä mulla on euromäärä, mikä mulla menee kuussa liikkumiseen, niin mä pystytään minimoimaan sen. Koska sillä, jos mä verrataan siihen, ennen mä asun Lokiolla, nyt mä asun Tampereella, mä saatan jo varmaan 100-200 euroa kuussa. Ei mun niinku kannata omistaa autoa, koska mä voin käyttää se vähän johonkin muuhun. Joo, se on ihan hyvä asia, mutta tänne tässä verrataan näitä erittäin vakavaraisia keski-eurooppalaisia kaupunkeja, alueita tai korjalaisia alueita ja kaupunkeja, niin vaan tämä, että otetaan huomioon myös tämä meidän kansantalouden tilanne tällä hetkellä, että kaikki ei voi olla tässä meidän yhtälössä niin sanottuja vapaa-ajattelijoja, jotka minimoivat verojen maksuja työnteon, että siis meidän on pakko ajatella monipuolisemmin tätä asiaa. Mä ymmärrän sen, että autoilu saastuttaa varmasti kaikista eniten ihmisellä asia, mutta tähän ilmastopolitiikkaan on se, että sitten vaan naapurissa voidaan polttaa mitä vaan, ja Helsingissäkin voidaan polttaa kivihiiltä vaikka kuinka paljon ja kukaan ei ole. Ihan nopeasti. Me varmaan kaikki jaetaan tuo Antin edeltävä puheenvuoro siitä, että Tampereen keskustalla on vähän ongelmia täällä. Ei ole kauhean liikussa paikka ja on tehty jotain väärin takavuosina. Mä en antanut kyllä ihan sanottu logiikasta kiinni, että jos tässä nyt yhtä vaihtoehtoa tarjolla, niin mä kysyn, mikä on sun vaihtoehto, miten tuo Tampereen keskustalla nyt parantaa. Tuntuu, että niin jatkaisit kuitenkin tällä vanhalla meiningillä, niin nämä on nyt kaikki tähän. Jos alkaa keskustaa kehittää, niin mun mielestä olisi hyvä tehdä se arvovalinta sitten kävelykeskustasta jonnekin. Ja sitten hyväksyä se henkilöautoliikenne jossakin. Ja sitten käydä näissä joukkoliikennevuoroissa sitten oma keskustelu. Niin mä sanoin, että on mielenkiintoista katsoa, että minne tämä katuraitiotia valintaa sitten tulee katuraitiotia. Vai ei. Keskustaan pitää päästä ne joukkoliikenteen. Mä teen vastaan kysymykseen. Sillä lailla, että sä halusit. Mikä mä nyt säädän, että mitä mä haluan. Joo, kyllä. Joo, mä siihen sulle toi kommentti äsken tuosta, että sä haluat minimoida tämän rahamäärän, mikä meidän liikenteeseen. Mun täytyy sanoa, että mä oon niinku pikkasen ihmetellyt meillä Suomessa niinku kaupan alan suhtautumista autoiluun, että kaupan ala ei ymmärrä sitä, että jos ruokakunta tai kuluttaja tai miten me nyt halutaan kuvata, että siis jos se ei käyttäisi esimerkiksi 200 euroa kuussa siellä autoa, tavalla tai toisella, ja näiden niinku autoja öljyä, niin sillähän on 200 euroa kuussa enemmän muuhun kuluttamiseen, kaikenlaiseen muuhun ostamiseen ja palveluiden ostamiseen ja kaikkien laitteiden kivaa, jossa todennäköisesti on vielä parempi katekki siinä bensa ja auto-ostamista.
lähti jo pois, koska teitä aamulehden etusivulla on katsottu kauppakamari vastustaa, koska sehän ei pidä paikkaansa, mutta monta kertaa se oli tämän minun oma mielipiteeni, mistä minä puhuin, ja me olemme just sitä meidän jäseniltä kysymässä, ja valitettavasti tämä asia ei ole noussut meillä missään vaiheessa 10 vuoden aikana tärkeäksi hankkeeksi. Ymmärsit